No niin. Huhu. Näkyy, olko me jossakin lähetyksessä? Ollaan. Tuossa on live. Ja täällä on viestiä, tulee ihmisiltä nyt tonne noin. Oh, mä siellä on lukia, 936 ihmistä paikalla. Marko Savolainen on striimissä. Vihdoin ja viime laitetusta. Sori, kun ihan myöhässä. Pitäisikö meidän vaihtaa paikkoja? Tuuppa tähän. Tuu tuohon vasta. Mä oon se, joka on täällä niinku sivussa. Vähän mulla on pipo sen takia, kun mulla on hiukset, mihin sattuu. Mä leikattiin uudet hiukset. Ihan sen takia. No mulla on lippis, kun mullakin on hiukset vähän, mitä sattuu. Niin. Huhhuh, tervetuloa, Marko Savolainen. Kiitos. Mä oon vähän silleen hämmentynyt, kun mä en tiedä, mulla oli hirveästi kysymyksiä mielessä, mutta nyt mä en tiedä, mitä mä kysyn. No ensinnäkin, kysytään nyt alkuun, että mitä tänään on? Sä oot ollut Helsingissä Ylen kuvauksissa. Joo, niistä ei hirveästi saanut puhua, mutta... Mikä siellä on? Ei, dokumentti? Yksittäinen haastattelu? Ei, siis se, mihin yleensä liittyy, kun mua pyytää. No niin, on varmaan arvoa. Mistä on kyse? Siinä on tolleen. Voi, sun näkyy vähän paremmin. Ei, oli ihan asiallinen kaikin puoli. Niin. Oli ihan hyvä tyyppi se. Niin, voisin olettaa, että kielletyistä aineista oli puhetta. Joo, muun muassa niistä. Muun muassa niistä. No, mitä sulle kuuluu? Ensimmäinen kysymys. Treenaatko nykyään normaalisti? Joo. Oletko koko ajan sähän vieläkin kunnossa? Oon, mä oon 2 kertaa päivässä tällä hetkellä treenaa, kun ei muutakaan tekemistä. Ei parempaa tekemistä, niin mä käyn 2 jumpalla. Tänään tekin rinnan aamulla ja nyt vähän hauista ehtii tuossa jumppaamaan, niin kuin tulee. Joo, ootas vähän. Laitetaan tuohon otsikkoon, että sä oot paikalla, koska mä laitan tuohon tommosen odottavaa aikaan pitkään. No, me ollaan oltu 2 tuntia täällä. No joo, mä yritin loputtaa, mutta... Ei se mitään. On katsottu tässä sun videoita niin kun, ja ihasteltu sitä. No tietysti mennään niin saman tien niihin legendaarisiin aiheisiin. Nämä on käyty varmaan niin monta kertaa läpi, että mä tiedän, että jokainen on kysynyt nämä samat kysymykset uudestaan, mutta miltä se tuntui silloin 97, se legendaarisin kunto ja se video ja siellä line-upissa muiden ammattilaisten kanssa? Mä en oikein tajunnut sitä tilannetta silleen, että keskellä on kaveri, johon verrataan. Niin. Mä olin keskellä, Koleman oli lajalla ja Dillet oli lajalla. Niin olis tämän tajuta vähän, että missä ollaan, mutta siis... olin vähän fiilistellä enääpi. Niin, siis se varmaan olin... se tilanne meni silloin siis... Oo, se meni vähän, vähän niin ohi. Mä olin niin loppu tietistä ja kaikesta, että se keskittyi vaan niin lähinnä siihen poseeraukset. Vähän... Ja sehän meni hyvin, se poseeraus. Joo, ja vähän Ronia siinä vähän pystyi härnäämään, mutta sitten kun se alkoi näyttelemään kättä, niin me tein tämä Roni jo käsillä. Ja näetkö sen uusimman videon, missä joku, minkä säkin linkkasit, että niinku parhaimmat hauikset joo, se niinku unohdetut, ja sä olit viimeisenä, eli parhaimpana siellä. Joo, se oli, kun mä siis Sonja näytin, että sanotaan tässä, sitten mä katsoin, että meni vitonen ja nelonen, että en mä voi olla tossa. Se, kyllä se oli niin silleen, kyllähän se hyvältä tuntuu. Ihan mahtavaa, ihan mahtavaa. Ja se on sen jälkeen itse asiassa... mun YouTube-kanava on katsottu, onko joku 15 maata, ihan Argentiinassa, aivan ihmemaissa. Tuleeko se jossakin Namibiassakin. Oikeasti? Joo. Siis, mä veikkaan, että se on sen ansiota, kun se laittoi ne. Ehdottomasti, ja mun mielestä, kun ajatellaan kehorakennusuraa, sehän on lyhyt. Mm, kyllä, riippumatta, joo, tuleeko ongelmia elimistön kanssa vai ei. Niin, se on ihan maksimumme 10, 15, 20 jollakin. Dexter Jackson on poikkeus. Ja kun ajatellaan sinun saavutuksiasi, niiden valossahan sä et ole kuuluisa, mutta silti oot yksi tunnetuimmista, tietysti Suomessa, mutta jo maailmalla. Joo, niin oot jättänyt jälkeen siihen kehonrakennus siihen historiaan sillä sun kunnolla. Miten helvetissä sä teit sen kunnon? Miksi ei kukaan muu pysty siihen samaan? Tai siis hyvin harva on Suomessa pystynyt siihen samaan. Kyllä mä aina palaan siihen, vaikka kaikki sanoo, että kyllähän kaikki omistautuu, kyllähän kaikki tekee, mutta... Niin kuin mä sanoin siihen Alonan kysymykseen, vastasin pakkotoistelua, että mitä mä tiedän ja mitä muut ei tiedä, mitä mä haluaisin siihen tiedävän, niin jos ne pystyis kävelemään sen saman matkan, niin ne oikeasti tajuaisi, mistä on kysymys. Koska se on sairasta se. Että sä moikaat 2-3 tuntia sängyssä, katsot kattoa, että sä et kuluta mitään. Kaikki energia sulla reeniin. No niin, moni varmaan sanoo tosiaan mitään järkeä, mutta... Tuon noin takaisin päälle. Minkä ikäisen sä aloitit käymään salilla? Ja milloin sä olit siinä
superkunnossa. Et mistä, kuinka monta vuotta meni siihen, kaksikymppisenähän sulla oli jo se yksi kuva, missä aivan joo. jäätävässä kunnossa? Ei, siis joku sanoi, joku muukin, Kaspari muun muassa sanoi, että jos et sä tee ammattilaismassoja, sanotaan 5 vuoteen, niin ei susta voi ihan huippua tulla. 5 vuoteen? Niin suurin piirtein siihen johonkin. Mutta aloitit sä 14-vuotiaana, 15-vuotiaana sä aloitit ja 20-vuotiaana niin. Sulla oli se yksi kuva, missä sä... Niin, käsi oli 60 ja mä painoin 102-3 painoin ja 7-8 rasvat silloin. Se on käsittämätöntä, mutta se on vaatinut varmaan... No mitä se on niinku vaatinut sitten? Treeniä joka päivä vai oliko sulla... Ei, neljä kertaa viikkoa. Neljä kertaa viikkoa? Joo. Että kyllä se niin kuin suurin... Tämä on niin erilainen laji verrattuna muihin lajeihin, että tässä tehdään vähän työtä salilla ja sitten se muu tehdään, iso työ tehdään siellä, nukutaan syyä loppuaika. Joo. Ei mitään muuta, mun mielestä. Niin. Ei silloin voi olla Raksalla töissä, eikä mun mielestä voi olla töissä missä. Sorry. Mutta aika harva pystyy panostamaan siihen, kun meidän on pakko käydä töissä. Mä mietin itse, että miten mä oon pystynyt siihen, koska mulla on köyhät vanhemmat kuin tai silleen. Ei ole, mutta ne on kuitenkin, ne osti aina lisäravinteet kaikki. Ja kaikki työkkärit ja mitä mulle ikinä tulikin, niin mä panin tää dope-homma sitten. Mä en nostanut varkkuja, en nostanut ikinä, mä en nostanut ikinä vaatteita. Mä itse asiassa laskin sen ihan silleen, että oi siisti vaate tai siisti joku juttu, sitten mä laskin muuta sustaan, mä saan sille. Mietin ostamatta sen. No minkälaisia, sä otit tämän asian esille, mulla on pakko kysyä jatkokysymys siihen. Minkälaisia summia sitä joutuu ammattilaiskehorakentaja vuodessa laittamaan, että sä kehityt siinä 5 vuodessa ammattilaiseksi? Kyllä mä niin, ei silloin, eihän mulla silloin niin kuin, siinä alkuaikana, mä veikkaan, että aineet oli vaan parempia. Ainakin suurimmaksi osaksi mä veikkaan. Että se mitä siinä oli, se oli, piti paikkaansa. Ja nyt se ei ole sitten. Ei välttämättä mun mielestä. En tiedä, onko sekään iso juttu, mutta kyllähän mulla niin kuin parhaimmillaan varmaan silloin ei mennyt. Se oli ihan peruskuuritusta oikeastaan, Philipsin kirjan mukaan. Niin varmaan kaikki on lukenut sen, mikä se olikaan nimeltään. Mutta kyllä se lasketaan silloin, kun alkoi kokeilemaan niin esimerkiksi IGF-1. Niin se oli 60 € päivä pelkästään siihen. 60 € per päivä. Eli 150 € päivä. Ja se on joka päivä. No se on melkein sitten joka päivä. Siihen meni se 50-100 IU-ta sitä, niin se maksoi silloin, muistaakseni 60 € se 100 IU-ta. Mutta silleen, että olen silleen tuntenut hyviä tuttuja ollut silleen, että olen sille ollut hyvät hinnat ollut itsellesi niissä hommissa. Mutta siis ajatella siis tätä ei varmaan, tämä on aika hienoa, varmaan kukaan ei ole koskaan sanonut tässä striimissä, en minä eikä kukaan muukaan, mä annan aina vieraan vastuulle sanoa nämä asiat ääneen. Mutta siis tuohan on ihan posketon määrä rahaa, mikä siihen lajiin menee. No, niin kyllä se, per kisa, niin kyllä se parikin tonnia uppoaa siihen. Joo. Ja sitten palkintorahaa 10 000 voittajalle. Ei mitään järjää. Niin, Suomen tasolla tietysti siinä on vieläkin vähemmän järkeä, niin vähemmän, mutta ulkomailla joo. Sitten on. Ei pienet kisat, niin se on se 10 000 15 000. Arvokaskin toki ja Olympia, niin ja nykypäivänä on palkinnot kasvanut, kun firmat on kasvanut, mutta siihen aikaan niin se oli se 10 000. Kyllä, kyllä, kyllä. Että kyllä ne äijät sai kiertää, ja sitten sun piti olla ihan top 5, top 10, että se niin elähti sille itse. Nythän ne voi tienata on, siis jo useita satoja niin tuhansia. Joo, niin just. Firmat on niin iso, jos on mennyt eteenpäin, niin saadaan pistää se kaikki siitä ajasta. Vihasit sä koskaan sitä jatkuvaa roinan käyttöä? Aina, niin kuin, aina kun tuli tauko. Mä kuitenkin piin pitkiä taukoja. Pisimmillä oli 7 kuukauttakin taukoa. Niin kuin sun ei tarvinnut enää, tiedätkö, että sulla on 5-20 ruutaa tossa. Mihin vittu, mihin näillä. Kyllä se niin kuin käy hermoa ihan helvetisesti. Niin ei se ole mukava homma. Se on niin kuin aika ankaraa. Henkisestikin, kun sä tiedät koko ajan, että ei tää ole terveellistä. Nyt puhutaan ammattilaiskeurakennusmääristä. On, ja sitten aina pitää niinku erottaa muutenkin salin reenaaminen tästä pois ja kaikki tämmöinen klassikki. Kaikki niinku puhutaan ihan puhtaasti ammattikeurakennuksesta, mikä on. Niinku. Mutta se on vaan osa sitä hommaa, jos haluat pärjätä. Ei sitä pääse mihinkään. Jos sä haluat pärjää, se vaatii sitten, sulla on hyvät geenit, joko että sä et sulla ei tuu mitään, sulla ei satu mitään, tai sitten sulla ei ole. Joo. Se on ihan geenestä kiinni sekin puoli. Uskotko sä siihen, ja mä oon ehkä kysynyt tätä monelta muutakin vieralta, että on geneettistä lahjakkuutta myös aineiden vastaanottokyky? On, kun mullahan, niin kuin, jos sanon, moni sanoo, että kun ne alkaa niin kuin, ottaa, niillä menee 3-4 viikkoa, että huomaa mitään, niin kyllä se mulla on viikko, ja mulla paineet tulee. Niin kuin, mä tunnen sen, niin, vaikka se olisi
Blackia dekaa, mikä on lyhyt, niin pitäisi vaikuttaa heti, mutta kyllä se vaan niin kuin, on sillä iso merkitys, koska omalla reenikaverit on ollut, jotka olivat melkein samat kuin minä tekin, että tapahdu mitään. Mm. Selkäkukki. Niin. Mutta ei. Pääturpaa, kun maltua piti niin paljon. Ei se kummempaa, mutta se on tosi, mitä se muu elämä on siellä, mä en tiedä, mitä ne on tehnyt sitä. Aivan, aivan. Mutta, jos palataan, hypätään vielä noihin aiheisiin lisää, kun niistä haluat ja pystyt kertomaan, mutta sit sä kuitenkin hyödynsit sen kaiken sen järjettömän voiman ja paineen ja palautumiskyvyn niihin ihan ultrakoviin treeneihin. Ja ne nyt on käyty monta kertaa läpi, mutta sä sanoit sun videolla, minkä sä teit just, että 360 kilolla kyykky. Joo. Oli se Smithissä vai? Joo, Smithissä. Ja penkki on vissiin reilusti yli 200. Vidon penkki on 240. 240. Kutoisin teillä. Ja mavea sä et koskaan tehnyt hirveästi? Ei mavea, ei koskaan ollut mulla hyvä. Mikä mä oon sitä pitänyt niinku tärkeänä liikkeellä kehoa, mutta mä oon tehnyt aina viimeisenä liikkeellä. Mä olen 300 vetänyt räkistä, mutta en mä koskaan 300 saanut ykköstä maasta. Kailla 60 on tehnyt jonkun toista tai jotakin. Jotenkin se on mulla tosi vaikea liikettää mulla, niin en tiedä, ei vaan toimi. Mutta tässä vielä se, mikä mun pointti oli siinä se, että vaikka sä kuinka ottaisit ammattilaisen kehorakentan aineet, ja oletetaankin, että sun genetiikka vastaattaisi sen, niin se treenin pitää olla siis ankaraa ja syömisen. On, kaikki pitää olla kohdillaan. Ei se tule. Kyllähän sen huomaa sitten, kun mulla alkoi mennä päin beta-asiat. Enhän mä kehittynyt mihinkään. Mitä tapahtui? Siis kun siis A-talon käyttämään, niin 94 esimerkiksi, niin mulla meni vuosi, että mä kehittyn yhtään. Sitä ennen mä tein 10 kiloa vuoteen lihasta. No puhut sä nyt amfetamiinista siis? 94. Niin, 94-95. Miksi tämä huume tuli mukaan siihen kuvioon? Se tuli koska sä kehityt niin hyvin, niin miksi se oli sanoppa pakko ottaa? Mä en tiedä, että mä kokeilin. Aluksi se pysyi vähän hanskassa, mä otin vaan sitä 4 viikkoa, niin kuin, otin vähän sen ennen reeniä. Mutta sitten kerran mä kokeilin sitä, niin kuin, että ei ollut reenipäivä, ja saman tien se lähtee lapasusta. Mitä se tekee? Siis en mä halua sitä sanoa, koska mä en halua, että vain mainostaa kukaan pääsee sitä. Niin mihinkään. Niin kuin, okay. Ei, niin. Se tekee paskaa. Onko se sitten vähän semmoinen, että se alkaa sitten kofeiinista, sitten efedriinistä, sitten sä niin kuin siirryt koko ajan vahvempiin piristeisiin? Se antaa siis treeniin tehoa ja sä jaksat enemmän. Mm-hmm. Mutta siinä on mikään huono puoli. Siinä on, että sä et voi syödä eikä nukkoa, mitkä on kaksi tärkeää osa-aluetta. Okei, okay. Että se kaatuu niin siihen sitten. Mutta sä sait siitä treenistä niin paljon irti, että sä kuvittelit, että se riittää. Joo, mutta sitten se, siihen se niin kaikki meni, kaikki ok sinänsä, kun se oli niin silleen kontrollissa jollain tavalla. Mutta heti kun se lähtee, niin ei se loppu kehitys siihen. Vaikka mitä olisi vetänyt sen jälkeen. Se oli tärkeät elementit jää sieltä pois, se nukkuminen ja sitten kun mulla se uni on ollut, muutenkin se on niin kaiken ajan. Mä oon nukkunut aina. Koska mun mielestä ei ole mitään, että ihmiset on yksilöllisesti, että joku pärjää 6 tunnilla. Tässä salissa ei todellakaan pärjää. Se on vaan, että keho on tottunut vielä vähän uneen, jos niin vähän nukkuu. Niin, on pakko herätä aamulla kellosoittaa. Jos joku herää kellosoittaa, niin se tarkoittaa sitä, että sä et nuku tarpeeksi. Joo. Sä katkaiset se uneen. Aivan. Se taisi olla niin kuin joku villi ihminen, että se menee nukkuun, kun aurinko laskee, herää, kun aurinko nousee. No, mutta sitten kun se tuli se Miken, ei anteeksi, ton, sen se dokumentti Supermass Return. Mm. Ja silloin sä aloitit uudestaan kuurittelemaan kunnolla, koska sä halusit saada saman kehityksen. Ja sit sä huomasit jotain siellä salilla, että se ei niinku, millä tavalla sä huomasit, että kroppa ei toimi? Ei, se niinku voimatasot oli tosi huonot ja mä en kehittynyt, kun mä sitä niinku teki asioita, mä tiedän, kun mä tein asiat jollain tavalla, niin tapahtuu näin ja näin. Niin sit ei tapahtunutkaan enää. Varsinkin voimatasot mua hämmentää, että mä 140 oli painava mulle Smithissä. Mä sain joku räkäsin kutosen. Joo, ja sä oot 240 ottanut niin sillä. Että se on ihan käsittämätöntä. Täysit sä silloin, että nyt on vikaa. On jotain niin vikaa, ja mä en osaa yhdistää sitä, enkä mä osaa vieläkään kukaan sanoa, että miksi se. Pakkohan se on liittynyt siihen munuasessakään jollain tavalla, koska mä oon aina vahva silloin kuitenkin. Niin nyt mä oon niin silleen voimiltani tosi heikko. Ja sitten kuinka nopeasti sen dokumentin jälkeen tuli se diagnoosi ja sitten siitä hoidot? Mä muistan, se olisiko joku Sean Ray-klassikko, mikä joku ihmekisa. Lääkäri muistaa paremmin kuin minä aina muistan, että muistatko, kun olit valmistautumassa siihen ja näin kävi. Niin mä muistan, kun alkoi olla niin paha tilanne, että mä olin saihoin salille ja sitten oksensin ikkunasta aina välillä, kun oli niin myrkyttynyt, se oli ihan loppukelimistä. Niin siitä mulla oli pakko niin heittää hanskat, että ei vittu, että nyt ei kaikki ole, niin kuin, ole kohdallaan. Mä olin käynyt. Se kaikki lähti siitä, että mä niin ajokorttia ajamaan, oliko mä 28. Meni yksityisille, katsottiin verenpaineen, oli 220 yläpaine, 160 alapaine.
Niin se oli 220, mä en jollain videon kuulin 200, mutta se oli niin 220 yläpaino. Joo, mutta ei oikeastaan hirveästi oireita. Mutta mä lukkin sitten vanhaa päiväkirjaa, siellä on muutama kerta pää on vähän tavallista kipiämpiä ja tämmöistä. Mikä olisi pitänyt yhdistää totta kai tähän verenpaineeseen. Sitä ajattelin, että keho tottuu kuitenkin kaikkeen. Sitten siitä lähdettiin tutkiin jotenkin ja menin lääkäriin, ne otti verikokkeet, niin sanoi, että se verikokke ottaa sitä, kun kävi tulokset kuulla, että ei sun ikäisellä koskaan tuommoisia kreatiniiniarvoja, eli mikä nyt tästä munasommaa. Ne oli jotain 300 pintaa silloin. Että niin jotain häikkää, sitten biopsiaa otettiin, eli näyte munuaisista, ja sieltä näki heti, että on glomeruksia, niin se keräisessä on tuhoa tullut aika paljonkin. Ja sitä kautta sitten 2 viikkoa olin dialyysissa. Että niin lopussa se roppa oli kuitenkin. Kyllä siinä, silloin vilmitäkö aikaa, niin mä olin niin loppu kyllä, että sitä, se reenaaminen ihan perissä. Ja sitten vielä videolla sä yritit tietysti vetää kovaa, helvetin kovaa treeniä. Oli se niin kuin massa? Niin kuin mä sanoin siinä alataleessa, että niin. Mä kuolen, niin mä en voinut, mulla oli 8-7 hemoglobini silloin. Niin mä en saanut happia vettä, kun mä pidin puolesta, ei sisälle ei pystynyt vetämään, mutta mä tukehan siihen oikeasti, mä kuolen siihen. Se oli ihan pirun raskas. Mä asuin silloin Helsingissä, asuttiin vähän aikaa. Että se oli kyllä tuskallista aikaa. Mutta oliko se fyysinen olotila niin tuskallista kuin sitten se henkinen pahoinvointi siitä, että se ura loppuu siihen? Koska sä kerroit siinä meidän ekalla videolla kauan sitten, että se ehkä se unelma vietiin pois siitä. On, silloin kun se väkisin joku asia, iso asia viiää, niin on se vaikea hyväksyä. Mut ei sitä niin kuin päivittäin, muuta päivittäin nykyään, kun katsoo tuota tasoa tuolla maailmalla, että toki voitti kisat, voi peresi. Niin. Että olisi niin kuin, kyllä mahdollisuudet oli niin isot. Olisi ollut jo nuorena ennen sitä hölmöillä, kun mä olin 20. Kun mä menin Helsinkiin 21, niin teille ammattilaiset tuomari. Kun mä menin Helsinkiin, että mä osallistun SM-kisojen jälkeen, mietin vähän, että mitä nyt. Että tavallaan Suomessa nyt hirveästi, en mä halua moittaa monta kertaa SM-pultaa, että mä olen 10-kertainen SM-voittaja, niin Ei silleen napaa, mutta mitään helkattia nyt. Niin en mä tiedä, onko mä voittanut. Hans Felli olisi pitänyt tulla, itse asiassa silloin kisaa, mutta se on yksi loukkaantunut. Se ei tullut, sori Hans, ei mä toivon, että se loukkaan. Hän on kova kärkattu. Sen piti tulla 93 muistaakseni. Eikö hän ollut raskaan sarjan kaveri? Oli 132 kiloa tavalla tai jotakin järjestelmää. Ja sun vähän pidempi, pikkusen pidempi? On nyt aika paljonkin, se on aika paljonkin pidempi. Googletakaa Hans Felli. Joo, Hans Fell. Hans Fell, mä aina kirjoitan sanon Felli. Tosi kova se ja mukava tyyppi. Joo, olen tavannut sen kerran messuilla. Niin sitten mä mietin vähän, että mitäs nyt. Ja KP:stä pyysi pitämään seminaaria. Tuli Koltskimille. Mä olin painannut vissiin 100, eikä mä olin painannut 97 SM:ssä, kun mä voitin silloin. Niin mä painoin 115 tai jotakin semmoista, 117. Niin siis sitten, että mä olin sitten tuon PM-kisoihin valmistautunut, että sanotaan, että pitää vielä joku titteli, että voi korttia myöntää. Suomessa oli PM silloin. No sitten se näki ja sen viikon aikana mä, tai kun se sanoi, että ei sun tarvitse tuota kisaa esineet siellä. Niin viikko kaksi siitä mä painoin 123. Niin sitten sanoi, että joo, että se kortti. Tuu varmaan sieltä ja monesti tähti esiintyjänä siinä PM-kisossa. Siinä oli hyvässä kunnossa, silleen, kun tietti alla vähän sitä paisu siihen. Niin se oli yksi ammattilaisen tuomari siellä, niin se arvioi kisapaino 107 sit siitä, että olisi ollut suurin piirtein. Ja mun olisi ne kaikki tämmöinen Arno-klassikki, oli tuo mikä se on sen nimi, Havailla Assu, nämä suomalaispariskunta, Hoksakko, mikä se nimi. Selinin Hannu. Se, joka mittaa siinä kuvassakin mun käy siinä nuorena, niin se niin kuin, en mä itse en uskonut, kun se niin kuin, että sulla jäi mahdollisesti perille Arnokaskiksi joka paikassa, mä sitä ajattelin, että ne vaan niin haluaa kehua vaan ihan näin vaan. Sitten näin ne seminaarikuvat ja ne kuvat sieltä, kun mä esiinnyin siellä lavalla, niin oli sitten ihan yksi nuori kaveri, joka kyllä lopetti sen takia kehorakennuksen, kun se oli mun kanssa nuorissa samaan aikaan. Se oli katsonut seminaari, sitten sanoi, että ei tuommoista voi olla olemassa, sitten se lopetti. Ihan hyvä varmaan sille, että lopetti, sit järkevää sulla jatkaa. Kuinka muuten pitkä sä oot ja olit silloin? Mä olin joskus niinkin pitkä kuin 175, mutta nykyään mä oon 173 tai jotakin. Se on aika lailla se. Se on se keskimitta. Cutler on muistaakseni aika lailla sama mitta.
Että siitä pidempi, niin ei välttämättä ole niin hyvä se rakenne. Ei. Tai sitten jos on, niin sitten se on taas näyttävä. Joku Lee Haney tai joku Coleman, niin on sillä 178-8 lähellä. Ja siihen, kun sitten on kaikki kohdalla ja massa on 125 lavan, niin onhan se järkyttävä. Kyllä, kyllä. Mutta itselläkin oli tavoitteet sen GP:n jälkeen, että olisi, olisi vielä kimpi heittänyt siihen. Mä painoin tasakisa-aamu. Joku kyselikin tai arvelikin, että onko se niinku pumpissa hanska. Ihan ne kaikki, se 58 oli kisa-aamuna kylmänä käsi ja paino oli aika lailla tasa 110. Ja mitä sä sanot, rasvat olisi ollut? En mä sitä, siis kisarasvasta mä en tiedä, mä en mitään hajua kyllä siitä. Minkälaisia valmisteluita piti tehdä ennen, eli oliko tässä jotain veden, suolan, natriumin kanssa kikkailua? Aika vähän. Aikaan? Mitä sä teit, että sä sait sen kuivan kunnon? Otin diureetteja vai mitä siinä oli? Otin toki diureetteja. Ne oli vähän niin kuin sen mukaan, Matikassa tehtiin sillä yhteistyötä. Vähän sen mukaan, että niin kuin, siis sitäkään ei edes tarvinnut, että varmuuden vuoksi otettiin illalla muutoon. Mutta se oli niin valaamis se kunto, että ei siihen niinku vähän estettä pois. Ja itse asiassa tankassa meni ihan päin perse, että se niinku ehkä olisi ollut ottaa täyden. Mä en pystynyt syömään sitä, mitä oli määrätty. Tai sitten se oli hyvä, että mä en voinut syödä. Se tuli ulos vai? Ei, se ei vai, mä en pysty jotenkin kaurapuuroa tai jotakin, ei mitään. Kyllä mun piti vetää keksiä ja niinku semmoista paskaruokaa vähän siihen mukaan. Ja silti se kuivuvan kunto aamu. Mä kävin edelleen sieltä näyttää Matille kuntoon. Eikö sitten aamulla kävin näyttää, että ei tarvitse tehdä mitään. Et vaan pullistelee. Sano joskus tuo Kai Greenin valmentaja sanan kanssa. Oliko se Remi, se Hammond vaan kukaan, että jos on 2 viikkoa, niin kisoin pakarat säikellä, kun se oli kysely tuo Kai, että mitä nyt aletaanko viimeistellä, että miksi, mitä me viimeistellään. Sä oot kunnossa. Sen kun laskettelee vaan, niin kun lentokone laskeutuu kentälle, niin se tulee. Tuosta on ollut paljon puhetta, että sillä viimeistelyllä voi sotkea sen kunnon. Mitä siellä tehdään sitten? On enempikin, niin kuin, jos sanotaan, että nämä voit parantaa ehkä 5%, mutta sä voit mokata 9%. Niin, näin. Näin se vaan menee. Että siinä kikkailla, koska ne on semmoisia mekanismeja kuitenkin elimistössä, kaikki kaalimit. Ne on hengenvaarallisia elimistölle, jossa kaalimit heittää. Niin kumpulee kaikki. Ei se anna sun koskia niihin millään pienellä varoitusajalla. Mä en usko siihen. Ne on niin isoja isoja juttuja elimistölle, että se pitää aika tarkasti huolesta tasapainosta. Itse asiassa semmoinen, onko se Harvardissa, mistä tehty tuo suolatutkimus? Mitenhän se meni? Siinä vähennettiin koko ajan suolaa. Niin veressä suolan määrä ei tippunut ollenkaan missään vaiheessa, mutta aldosteroni nousi koko ajan. Eli se, joka kerään estettä. Mutta veressä pysyi ihan tapilina. Okei. Eli sä voisit periaatteessa sotkea se just tällä, että sä kikkailet liikaa. Niin, mitä vähempi, niin sitten se alkaa elimistö vaan panttaa sitä. Että se ei muuttunut miksikään veressä. Eikö nämä diureetit kielletty sen takia, kun oli näitä tapauksia? Oliko Dillettikin, joka kramppasi aivan koko kroppa? Oletko sä siis nähnyt sen vai? Siis? Ei, mutta minun itselleni kävi samanlaan 98. Eli mitä tapahtuu silloin, kun diureetteja käyttää liikaa? Mä yritin, se on yksi pahimmista kisoista. Nesteen poistajia siis katsoin. Joo. Yksi pahimmista kisoista, se Suomen 98 kisa, ihan katastrofi. Mä en halunnut edes kisata. Mä yritin sitten diureetella paikata sitä kuntoa, idiotti. Niin, lavalla ei vielä oikeastaan mitään, mutta sitten mä olisin hotellihuoneeseen, niin jalat löi kummatkin ramppia, käjet oli ramppia, kaikki niin kuin lihan, tämä on. Ja mä sanoin tuolle sen aika silleen avoimelle Johanna, että on valmiina soittaa, niin, että se kohta se iskee niin pumppuun, se leikkaa kiinni. Mä olin ihan kippurassa, eikä voin liikaa hit vähän, se oli niin tuskallinen, että vittu ei eläessä ollut niin kipiä käynyt mikään. Sitten se tietysti suolaa mulle suuhun ja kaikkea, niin kun, että ei tästä iseleviä, mutta sitten se meni onneksi ohi. Vettä tietysti. Joo, vettä ja suolaa. Niin, niin. Just näin. Just ja niin kuin kaali, magnesiumia ja näitä kaikkea, niin kuin yritin popsia siinä. Joo. Sä et kilpaillut silloin vai kilpailit? Kilpailin, joo. Niin sä kilpailit kuitenkin, vaikka sulla oli semmoinen. Joo, se oli kilpailun jälkeen, kun tuli. Aivan. Joo. Hotellihuoneeseen, kun pääsin. Joo. Ensinnäkin jalat tipahin lattia ja takaeturin, kaikki niin kuin semmoinen oikein niin kuin täyden kehon kroppi. Joo, on ihan se siis starma. Ja se voi siis aiheuttaa sydänkohtauksen. Joo, joo. Kyllä se niin kuin mun mielestä se, niin kuin, jos, tai niin mä ajattelen, että se pumppuu niin kuin kramppa, tai en mä tiedä, mitä voi, miten, mikä siinä on, se on se vaara. No siinä on, joo. No, entäs sitten näistä mömmöistä, kun puhetta on, niin kun kisat lähenee 4-6 viikkoa, jätettiinkö siihen aikaan pois joitakin? Pitkät ja mitä silloin jätettiin pois? Pitkät testit, mutta lyhyen. Vedettiinkö kasvuhormoni loppuun asti? Se jätettiin viikkoa ainakin jonkun vuoden kerran estettä viikkoinen pois. Vaihdettiinko se johonkin nappeihin? Ei, nappeja meni niin anavaari varmaan loppuun asti ja metylitestoa
tai oliko se meitä, siis tuo, kun en muistakaan, halotestin ja navaaria ja sitten treeni, joillekin se on hyvä olla, joillekin ei, joillekin sekin tekee vähän huono siihen. Sitten masteroni tietenkin. Ja kuinka monta ainetta oli siis dietillä käytössä? Kuusa, mä laskin tuossa nopeasti. Tietenkin no, tyroksiin tein 3/4 ja siis dietillä. Mm. Just nimenomaan dietillä. Ja kasvu, insu. Insukin on tiettyyn pisteeseen. Sitten pelataan, että lopetetaanko ollenkaan vai eikä lopeteta, mutta se vähän riippuu, pitää katsoa kuntoon vähän. Sitä ainakin vähennetään. Ja sitten tankataanko vai eikö tankata, sekin riippuu ihan niin kuin ihmisestä. Otetaan nyt kilpilaushormoni, sitten kasvu, insuliini, testo ja sitten pari anabolista. Yleensä sille, että tämmöistä käyttää niin kuin pitkältä, mitä Miloskin on tehnyt pojille, niin siellä on, vittu näitä ei halus puhua, ettei kun idiotti kokeile näitä. Sanotaan heti tähän alkuun, että älkää tehkö sitä, mitä tässä vaan dokumentoida, raportoidaan, miten siellä on, oletettavasti on tehty. Ehkä jotkut pelit. Niin, siellä on 2 testoa, kierretetään ja sitten 2 anabolista, 1 nappi ja sitten kasvut ja T3-4. Ne tulee tiettynä määränä ja syklitettä ja sitten ne vaihtuu tietysti syklisen aine, kaikki aineet. En kerro kaikki. Se on niitä sitten niitä salaisuuksia. Niin. Ei sillä hirveä salaisuuksia. Mutta siis meneehän niitä. Erittäin monta eri ainesosaa, ja niihin on näköjään joku suunnitelmakin. Nyt ei missään nimessä puhuta mistään määristä nyt tässä striimissä tai muutenkaan, mutta vaan näistä ainesosista, mitä ihmiset ammattilaiset. Niillä on tietty tarkoitus kaikilla kuitenkin aina. Tai yritetään, että se, niin kuin, se tekisi jotakin johonkin aikaa tai ei tekisi. Niin, kyllähän se on semmoista pistämistä sitten. tähän muuta siinä. Sekin on kiistelty tästä kasvuhommasta, onko siinä hyvä olla 3/4 tai 3/4. Se, monet ottaa sitä 3 siihen. Mutta kasvu kiihdyttää, muistaakseni, 4 tekee 3 tavallaan. Niin, sitten sitä tulee puute sitä 4 enemmän, kun ei ole rakennusainetta, sitä 3 on tarpeeksi ja kaikkia tämmöistä. Niin. Ja Milosilla oli muutenkin muutama aine, josta mä en ole kuullutkaan. Yksi, kun tosi koottiin varallinen tiureetti, kun tosi järjestys. Varmaan jotakin fureista 4 vaan tai jotakin. Okei, okay, joo. Sitten siinä on muutama muukin, mitä mä en koskaan ole päässyt kokeilemaan. Ja peptidehän mä en koskaan, nekin tuli sen jälkeen, kun mä itse lopettanut. Ja joku vaan sanoi peptideestä, Karilas sanonut, että ne on vielä varallisuus ja pumpulle oikea kasvu. En tiedä sitä, pitääkö paikka. Onko se tämä löenevä vyötärö ja se roidkatti, mistä puhutaan, se GH-katti. Mistä se sun mielestä johtuu näillä, nyt, näillä tämän hetken tsamppioleilla, mistä oli hirveä haloo viime Mr. Olympiassa? Joo, se on, no, niin kuin mä sanoin, moni poser tyhmästi, vaikka sille, että sen huomasi, että niin kuin aina välillä ne hoksasi ja välillä niin kuin. Mutta kyllähän ne sisuskalut kasvaa. Kyllä sitä itsekin, kun insoi kasvaa, veettiin ennenkin. Kyllä ne pysy kuosissa, no tuskin nyt enempää vetää, kun on veetty. Ainakaan. En tiedä, mitä no, uudet aineet tekee, ne on peptidit, kaikki mulle ei hajua niistä, kun mä en koskaan kokeillut, että onko se nyt tullut sitten semmoista, joka kasvattaa, mutta kyllä se on se kontrollerikin, on, niin kuin, oli kyllä niin kuin, huonoa katseltavaa. Niin kuin sivuasennossa varsinkin sun pitää niin aina olla se, ensimmäisenä mielessä se pakki, koska se on hirveän näköinen sivusta, kun se tulee. Sitten sä voit vähän hengähtää, kun selkä on, niin kuin sinne pitää vähän happia, mutta aina kun estetään se varsinkin sivusta, niin se pitää vaan niin kuin jaksaa pitää. Joku siellä varmaan tekee siihenkin, mutta kun ajattelee niin kolemoneksi, se on varmaan 125, mitä liian paino lavalla 130, niin se oli parhaimmillaan kuitenkin se vyötärö ihan ok kunnossa. Joo. Silläkin meni loppuvaiheessa sitten. En tohon mä sano, että mikä se tekee, kun kaikki joutuu kuitenkin syömään paljon, että venyhän se vantaa, kun kyllä se tietillä pieneneekin. Sitten taas pikramilla, niin sillä nyt ei niin paha ole kuin monella, se on ihan järkyttävä kokoinen. Se on iso mies. Kauhean kokoinen. Kuka näistä huippunimistä sun mielestä on niin kuin sun suosikki? Tai? Kyllä se Rämi, kyllä mä veikkaan, että se oli aika lähellä tuo Olympia, en tiedä pisteitä. Tai tuntui, että ei ollut mikään ihan niin kuin pilihiitinen juttu. Hiitillä oli vähän syvempää uraa niin kuin joka paikassa, mutta on niin paljon kapiampi. Tai rakenteeltaan se ei vaan pärjää tuolla Rämillä. Jos se vaan pystyy kuivempana tulemaan, niin kyllä se vie sitten sitä. Oletko käyttänyt Syntholia koskaan? Olen. Mihin sitä on laitettu? Kesi 98 vuonna.
mitä se teki ja miten sitä käytettiin? Miksi se on tämmöisiä älyttömiä kuvia näistä tyypeistä? Mitä se sitten on? Se on sitä samaa. Siitäkin on uusi versio kai tullut, mutta se on idiotismia. Ja se on tuolla Etelä-Amerikassa se matsokulttuuri, niin sitten luulee, että tai niitä ihan nojaa siellä oikeasti. Semmoisia niin. Ihmeet taikinakäsiä. Niin. Nämä sillä pitävät niitä ihan päällikköinä. Mutta pohkeisi, mitä se teki? Tosi kipieksi. Piti olla varovaa niin pumppaa, se menee niin kirjalle sieltä tuota paikat, että turvottaa vähän. Mä käytin pari pulloa, että mä en silleen niin huomattavaa ja hakenutkaan kuin vähän semmoista, että niin saisi balanssia tuolla. Entäs hauiksi? Ei ole hauiksi koskaan laitettu. Siinä on pantu, niin kuin joku sanoi, että mä olisin 3 vuonna, jos näki, että on laitettu. Niin. Esikleneen, mutta ei siellä ollut esikleneen silloin. Mä edes siinä iltana lein suspensiota itse asiassa. Se tulehtui ihan pirusti aamulla. Mä katsoin, että sitäkin mustelmakin näkee esiin, kun katsoo tarkasti. Mitä se tarkoittaa siis? Siis löi ihan perustesto, suspensioon, nopeavaikutista testoa. Okei. Ja sen takia sulla on se huippu vai? Oliko se huippu siis, luonnostaan? Ei, niin se ollut siinä. Siis huippu on ollut luonnostaan, mutta se on siinä semmoinen siljan näköinen mötikkä vaan. Siinä 93 okay. SM-meissä. Että se tulehtui tosi pahasti vielä edes siinä iltana. Mä ajattelin, että ei tästä tule mitään. Mutta sun kädet... Parhaimmat huiput on siis, ei ole siis öljyllä ei, tai jollain esikleenänä saatu. Ei, siis esikleenä mä käytin takalkopäisiin silloin, kun mä käytin enempistä. En käsi. Se oli semmoinen hetkittäin turvattava. Joo, tulehduttava. Mä panin ennen reenä. Eikö sä sanonut, että se posettaminen oli tuskaa, kun se oli? Joo, sille, se sattui on, joka se, paikkaan. Se on, niinku, siinä on kipulakti muistaakseni vähän mukaan, mutta se, niinku, se on kipiäksi, se tulehtuu niin tavallaan. Se taas varmaan niin haetaan, että kalvot venisi vähän siellä. Niin kuin haetaan syntolillekin, haetaan tilaa kasvaa sille lihakselle, jos on kirjekalautta. Mm. Mutta kyllä mä, niin kuin mä löin käsiin, löin kaikki... Vitsi, kun nämä ihmiset, eläkää tehkö näitä juttuja. mä löin ennen reeniä, löin niin kuin 3 milliä. Ja sitten brachialikseen, ihan perustavalla. Joku kysyi, että voisitko samalla selittää, miten nämä aineet tekee, mutta siinä on nyt niin monta eri ainetta, mutta yleisellä tasolla, mitä? Kaikki on, haetaan lähinnä lihaskasvua tietenkin ja sitten rasvan polttua ja siinäpä näin niin kärjistettynä. Joo. Jotkut taas kerää enemmän nestettä kuin jotkut, että jotkut jätetään pois ennen kisoja. Niin. Ja sitten jotkut toimii synergisesti, eli ne toimii yhdessä. Niin kuin kasvot, niin kuin, tai pitää olla. Jos kasvuhormoni annetaan esimerkiksi hoitona, niin kuin lapsille tällekin, niin nyt pitää seurata tuota Gliberas-arvoja, että ne ei laske liian alas, muistaakseni just niitä ääni kattoo sinne. Että ne, silleen ne vaikuttaa. Ja yleensä kasvu yksistään, niin sitä pidetään jopa vähän huonona, että se toimii niin kuin paremmin taas kuin muut mukana. Joo. Että näin niin kuin yksinkertaistettu. Insuliini oli hurjaa, kun sitä sai silloin joskus penskana, että sai apteekista enemmän reseptiä. Sen kanssa mulla on kaistellut käydä silleen tosi huonosti. Ensimmäinen oli, se on tosi vaarallinen, että se siihen pystyy kuolemaan tunneissa. En voi nuihin roippeisiin, niin kuolee niin äkkiä, mutta siis siihen pystyy kuolemaan, niin kun sä kun nukahat, niin kuolet sinne sänkyyn. Niin mä olin dietillä silloin, olisiko ollut eka dietti, hiilarjoitaanko 2 grammaa päivässä, 2 reeniä, 2 aerobista. Ja yksi egyptiläinen mulle opettaja asui Oulussa, että kaveri sai sillä niin kuin 5 kiloa lihasta. Muutama kuukauteen, kun muilla ainilla saa niin vuoteen saman verran, totta kai saman tien apteekkiin ostamaan sitä. Se unohti sanoa, että siihen voi kuolla sitten kuitenkin. Semmoinen jäi kertomatta siltä. Ja mä lukkin sitä kirjaa ja alkoi niin teksti häviää. Mä en tiedä yhtään, mistä on kyse. Jotenkin sitten automaattisesti vaan oli taju lähteä ja mä olin tosi niin menossa johonkin mille sokkin. Pottumuussa ja sokeria ja kaikkea suuhun. Meni niin tosi pitkä, useampi minuutti se meni ohi, se oli niin pitkälle. Se oli aika pelottava, mutta sen takia jälkeen oppi kyllä, että millä se alkaa tulla niin kylmä hiki ja muu. Että sen oppi kyllä sittenkin niin varomaan sitä ja oli aina hiilareita mukana. Mutta sillä oli vähän niin kuin se tuli ihan sitäkin niin kuin automaatit, että mä söin. Mutta kyllä säikät. Se on vaarallista. Mutta se varmaan vaatii sen. Vai vaatiiko se? Onko jotakin asiat, mitä sä... et enää suosittelisi kenellekään, vai onko nämä kaikki yhä mukana siinä skenessä? Sun on pakko olla. En tiedä, onko pakko olla, mikä on pakko, mikä ei, mutta kyllähän kehorakennus on sellainen laji, että
varmaan ensimmäisenä, niin kun menneessä lääketieteen käyttöön, niin meneekin rakenteen kautta kaikki lääkkeet, jotka vähänkään epävirallista, niin, empiiristä kokeilua, niin, että toimiiko. Jos edes teoriassa se voi kasvattaa niin lihaksia, niin kyllä se kokeilee joku ainakin. Okay. Tietysti niin kuin, on siinä on mitään, niin kuin, siellä on kaiken näköistä ollut. Niin kuin. Oli totta esimerkiksi tämä, mikä tämä nyt on, mitä mä en itsekään ole kokeillut, se, joka on niin kuin, myös statiinihommia. Niin, tämä yksi suomalainen, tämä kuka se on tuo? Aika en muista nimen. Se on kuitenkin kehittämisen yhtä niistä. Joo. Mä sitten siltä kysyin, että se sanoi, että hän on jääkaapissa niitä. Sitten mä kysyin, että mitä, että kavulismiitos sanoi, että yksi annos maksaa 100 000 euroa, että hän ei usko, että se on aitoa. Yksi annos maksaa 100 000 euroa. Joo, mitä ne oli tehnyt, joo. Ja sen tekeminen maksaa. Että sanoi, että hän ei usko, että se voi olla aitoa. Ja sitten jos se on, niin se voi, ei ole tutkimuksia ihmisillä, että mitä se tekee loppupelissä. Niin ei ole paljon tutkimuksia. Toi, onko tuo sitten tämä kuvaitin, nämä kehorakentajat, vai mikä se on se sali siellä, se Oxygen? Oxygen. Niin kun ne jätkät kasvaa kaikki siellä, niin onko se, voiko se olla, että tämä on se juttu, että niillä on jotain uutta käytössä siellä ja rahaa on kuin roskaa, tai jopa tuotetaan siellä, sitä? No sinne moni jenkki on mennyt jo kasvamaan, mutta jenkit on vähän laiskoja, sanotaanko suoraan. Että ehkä siellä pannaan tekemään asioita ensin kunnolla. Ja tosissaan. Se sai sanoa siellä, että niin silloin ei tehdä mitään. Se oli jo vähän sama ajatus, kun mulla sillä yhdellä, joka sillä salilla niin koutsaa ja tekee, että silloin ei tehdä mitään muuta. Ei yhtään. Että silloin levätään vaan ja reenataan. Se asenne on semmoinen. Ja ne on niin kansallissankareita, missä ei saa valtata palakkaakin. Okei. Okay. Jotkut ne, muistaakseni niitä jotain jotakin, että ne on niin ihan... Ja sitten yhden tutun, se reenasi siellä, se tunsi sieltä, niin sen serkku omisti lääketehtaa. Mm-hmm. Niin on niin kuin ihan hyvä. Koko ajan niin kuin niin, toimitusketju niin, kunnossa. Niin, ja kaikki on varmasti sitä, mitä pitää eri miettiä. Ja, mutta onko siellä jotakin uutta, niin miten se olisi jossakin siellä keksitty, eiköhän se olisi niin kuin ympäri maailmaa tiedossa. Tuskin siellä mikään... No ei sitä tiedä, olihan venäläisilläkin ja valtiojohtoista toimintaa, että kyllähän ne kehittää kaiken näköistä. Että ei voi tiedä, että siellä on palkkolaboratorio oli aikanaan, milloin Sarsen oli siinä, jos sielläkin mukanakin. Eli kyllähän siellä, en tiedä onko, mutta ne on ollut aina kovia muutenkin, sieltä, jotka tulee, amatöörissä varsinkin, Egyptistä ja muualta, niin kovia ukkoja sieltä tulee. Joku sanoi, että sä et ollut ihan täysin perillä tästä nykyisen Suomen kehorakennusskenen liittomuutoksista. En, Sonja siitäkin mulle sanoi, että onko näin kuullut. Mä sitten vähän katsoin. Mä katsoin Peterin video siitä. Niin vähän on. Mitä mieltä sä oot siitä, että on nyt kehorakennus, vanhan liiton kehorakennus, joka on nyt sitten antidoping-toimikunnan alaisena? On ja sitä... nyt me ollaan puhuttu viimeisen 40 minuuttia siitä, kuinka paljon aineita käytetään kehorakennuksessa. On sitä kokeiltu ennenkin, miten kävi. Sitähän ei tule mitään. Onko se hyvä vai huono asia, että tämmöinen tehdään? Hyvä asia totta kai, mutta ei se ole kehorakennusta. Classic bodybuildingia. Ja sekään ei ole ulkomailla. No, sielläkin kerähtää. Niin. Se aina kun kilpaillaan. Ja varsinkin, jos on lihakset mukana, niin sun pitää kasvattaa, niin jokuhan siellä tekee sitä. Ja sitten niin kuin mä sanoin, taisin sanoa siinä mikä video, että muut maat sanotaan joku Egypti, Venäjä, eihän ne testaa omia ukkoja. Miksi? En ole koskaan testannut. Ne pääsee viikkoon ainakin kisoja käyttämään, jättää nappula pois ja täällä testataan ympäri vuoden. Niin ei se ole kiva täältä lähteä kisaamaan sinne sitten, kun siellä ajat on saatana paineisia ja ihan revittyjä ja... Se on hirveä taso. Mutta siinä haetaan, sitten mä sanoinkin, käsittääkseni hakija haetaan hyväksyntää niin tälle olympiakomitealta, että olisi urheilulaji, mitä on ennenkin haettu. Ja se kaatui siihen, kun niin paljon kärähtäneitä oli. Mutta mun mielestä kaikki oli hyvin ennen. Saa nähdä, miten käy nyt. Siinä on vissiin aika kovia nimiä mennyt siihen NS Naturali. Olisiko Sihvonenkin jopa... Siihen menossa nyt. No ilmeisesti nyt ottamatta kantaa, en tiedä tarkemmin, mutta niitähän nyt ei sitten testata kuitenkaan. Niin, kun tässä nyt on niin kuin kaksi tämmöistä, niin kuin, on se virallinen kanta ja sitten on se epävirallinen kanta. Niin, mä muistan, kun silloin SM itse voitin, niin kysyttiin, että kuka voi lähteä edustamaan. Mä sanoin heti, että en voi.
sen jälkeen tulikin, että oli erikseen MM-karsinat sen kisan jälkeen. Että sinne niinku, ne oli tietysti valmiita. Sitten aina seuraava vuodet, joka voi mennä sinne. Ja Keräsin Pete meni ja se oli 6 siinä vuonna elämässä. Mä olin satsannut siihen ja mä sanoin, ei mitään mahdollisuutta. Että siis se tahtoi olla semmoista sitten. Eli tällä hetkellä itsehän kirjoitin semmoisen blogin aiheesta, että Suomen kehorakennuksen niin kuolinisku, joka sitten sai vastaiskun sitten vastaiskun jonkun ylilääkärin puheessa, että, että tota, kun mä sanoin, että natu-dietti voi olla jossakin tapauksessa jopa vaarallisempaa keholle kuin, kuin roinadietti, mutta se nyt ei ollut se pointti, vaan se, että tässä nyt vietiin tosi monelta suomalaiselta, tosi lahjakkaaltakin ihmiseltä tietyllä tapaa hetkeksi pois se pohja ja alusta, missä niin kuin edes päästä kansainvälisille markkinoille. Itse olen yrittänyt niin kuin miettiä mielessä tähän niin kuin jonkinnäköistä niin kuin syytä sille. Ja nyt ainakin sun puheiden perusteella tuossa ei ole niin kuin mitään järkeä, ei, koska koko muu maailma noudattaa eri sääntöjä. Niin. Vaikka nyt niin toisin yritän hieman väittää, ettei noudattaisi. Mutta näin se vaan on. Se on. Pitäisikö olla kaikissa urheilulaisissa sun mielestä se, niin kuin se natupuoli ja sitten se dopattu puoli, vai onko siitä mitään hyötyä, koska kuitenkin molemmissa käytetään, niin mä en tiedä. Olisi se hyvä, jos olisi oikeasti, että siellä ei käytettäisi, mutta on se nähty, että siellä kärähtää kuitenkin. Sitten siirtyy kehorakentajia siihen klassikkiin ja niillä on jo etuja sinänsä, kun ne on käyttänyt. Sehän jää se hyöty sinne kuitenkin ja en mä oikein osaa tuohon sanoa. Niin kuin mä sanoin tänäänkin, että niin kuin se kuuluu, ikävä kyllä kuuluu nuo systeemit ihan niin kuin jalkapallo, niin kuin pallo-jalkapallo. Se ei ole kielletty ammattikehorakentajia, ei niitä testata, ei sitä ole kielletty millään tavalla. Se on laissa kielletty totta kai, kaikki mulla on maahan tuonut, se on muuten, ei se käyttö olekin. Se ei edes kriminalisoitu vissiin Suomessa, että ei, voi tehdä omalle pihalle, tekee ole mitä haluat. Se on sitten, hyvähän se on, kun ei kukaan käyttäisi. Mutta laji, kun halutaan ja niin kuin panokset kasvaa, niin huipulla se on, niin se on aika rajua se meno. On, se on sitten semmoista kuin se on. Ja omalla tavallaan sä oot juuri maksanut siitä. Uskotko, että sillä käyttämisellä silloin nuorena oli vaikutuksia tähän munuaisten niin kuin heikkenemiseen, vai oliko se luontaista? Siitähän on ollut vähän puhetta, että olisi voinut tapahtua joka tapauksessa. No, piristeet ainakin silloin ne on vaikuttanut. Totta kai sitten se kauhean massa, mikä oli, ja korkeat verenpaineet, isot proteiinimäärät, kaikki ne yhdessä vaikuttaa sinne. Joku sanoi, että isot proteiinimäärät ei terveellä ihmisellä haittaa munuaista. Mä sanoisin sitten tuolle ylilääkärille, joka on ollut 40 vuotta tuolla, sanoi, että ihan paska puhe, että se hakkaa munuas kerää siihen painetta, jos siellä on liikaa sitä. Toisilla kestää, toisilla ei. Kuka se on se terve sitten? Eli paljonko sulla meni proteiiniä per painokilo tai päivässä ylipäätänsä? Maksimisen 3, ei mulla hirveätä määrä, kun mulla on huono syömään. Okay. Se 3 grammaa. Eli ei kuitenkaan 6-10, mitä on hei, jotkut. En mä olisi pystynyt syömään, mutta 6 tonnia mä sen parhaimmillaan ja puolet tuli litkusta. Niin 6000 kaloriateriaa, 500 litkuna ja 500 kiintiä. Okei. Mitkä ne oli ne hiilarilähteet siellä? No ihan siis riisi, peruna, leipä, perus. Ja sitten oli legendaarinen tuo Vaderin megamaskainen 4 tonnin ja MCT-öljy. Aivan, joo. Aina kun mä sanon, niin mä olen kasvamaan. Se on ihan fakta. MCT-öljy oli jo silloin. Oli, joo. Sitä mä käytin tosi paljon. Se oli 140 kaloria yhdessä ruokalusikossa. Se oli helppo. Toimiko vatsa silloin? Mennään vähän aiheesta toiseen. Katsotaan, älkää ihmetelkö. Mä hypin vaan aasinsillasta toiseen. Tuliko se niinku ruikuna ulos vai oliko se niinku vatsa se toimi? Totta, siihen piti vatotuttaa totta kai. Noin paljon öljyä kuitenkin. Joo, no. Sieltä joka aterialle tuli se pari ruokaluiskassa. Joo, niin että se oli tasaisesti. Joo. Minkälaisia nyt ihan oikeita lisäravinteita silloin käytit? Ja mitkä oli oikeasti tehokkaimpia? Ja nythän sä oot valmis, silloin tässä muutama vuosi sitten, kun tuli Zone-tuotteet. Joo. Perustuuko jotain, oliko se niihin aikoihin? Mitä kaikkea sä silloin käytit ihan näistä laillisista? Kaikki mitä oli. Eli mitä ne oli tärkeimmät. Aminohappot oli jännä, kun ne tuli silloin, ne oli kielletty alaikäisiltä. Aminohappot oli kielletty alaikäisiltä? Joo, siinä oli varoitus. Niin tilattiin sitten kaverin kanssa salaa, ei sanottu kummallekaan, että on tilattu tietenkin, että on niin ketsi paremmin. Sitten syötiin paniikissa niitä, katso peiliä, että mitä se nyt tapahtuu. On niitä Vaderin jotakin aminojuttuja, mutta ne oli kielletty silloin. Joo. Niin niitä ja sitten kainerit on ollut aina isossa osassa mulla. Mitäs kreatiini? Oliko se silloin? Milloin se tuli? No, Anssiasta alkoi paukuttaa ehkä ensimmäisenä Megapro-aikaa.
Se oli maksanut muistaakseni 100 markkaa 300 markkaa. Joo, se oli kallis pussi. Se muistan, se ostettiin jostain foorumin alakerrasta. Totta kai heti sitä, kun se alkoi tulemaan. Se oli kyllä tehokas varmaan sullekin. Oli lisäproteiini oli isona osana, totta kai, kun tarvii syödä tarpeeksi. Mites glutamiini, kun sitä kehorakentaa puhutaan? Se on itse iltaisin. Minkälaisia määriä glutamiinia? 20 grammaa suurin piirtein. Päivässä? Niin. Okei. Otitko sä yötä vasten glutamiini, kun puhuttu, että se lisäs olisi kasvuhormonin tuotannon kannalta hyvä? Oon. Vai oliko siinä kokoonpanossa mitään väliä? Ei siinä varmaan, niin kuin, aina joku kysyy, no mikä toimii, niin mitä hajua mikä toimii, kun otan kaikki. Ei voi tietää yksittäin, pitäisi yksittäin kokeilla niin, kaikkea. Niin. Mutta Ansin kanssa sitä puhuttiin silloin siinä vieden vastaan käytäntöön, sanoi, että ei sillä niin urheilla ole mitään merkitystä glutamiinilla tosiasiassa. Ainoastaan parantaa, niin kuin, jos parantaa jotakin niin immuniteettia. Aha. Ja toinen on se, että se lataa glykogenin varasta ja ilman hiilareita jopa. Okay. Mutta niin muuten sitten ei mitään näyttöä oikeastaan, että se niin toimisi. Mutta immuniteetti on tosi tärkeä taas sitten, että jos se vaikuttaa sitä kautta, että ei tule sairaaksi, niin kyllä, kyllä. Entäs vitamiineja? Oletko vitamiineja aina tosi syödä? Paljon. Siitäkin on nyt tullut uutta jotakin, että ei saa C-vitamiineja syödä. Ei se jopa haitallista lihaskasvulle. Okei. Okay. Varsinkaan reini ympärillä. Okei. Okay. Että se, se on hyväksi, että tulee niitä niinku, tulehustiloja näitä, koska se, niinku, se aiheuttaa kasvua, vaikuttaa kasvuun. Mutta kyllä me veettiin niinku, tähän parhaimmillaan. Mulla oli semmoinen koktaili aina, minalkka, mä en tiedä monikohan tietäisi tuotetta. Se oli mineraalitabletti ja pussi. Niin 3 minalkkaa, moni B-vitamiini, tonnin ja C-vitamiini. Ja E-vitamiini, joka ateria, 6 kertaa päivässä. Eli 6000 milligrammaa C-tä ja JP taisi ottaa 10 000 milligrammaa. Ja nyt sanotaan, että sitä ei saisi ottaa. Mitäs D-vitamiini siihen aikaan? Se ei tietty, okay. Tietty sitä asiaa ollenkaan, että se on muuttunut hormoniksi, D-hormoni tai mikä se on, se ei ole vitamiinikaan vissiin enää. Ei ole sitä D3, ei ole sitä tietoa, mikä nykyään on, mutta nykyään sitä kyllä suosittelee, että se on niin monen asiat. On. Varsinkin täällä, kun ei saa tätä aurinkoa. Niin, niin just. Vähintään se, tai se, että on helppo seurata verikokeilla. Joo. Että käy kattoo ne. Kyllä mä itse sen veäsin 100 mikrogrammaa päivä. Joo, sama juttu. Joo. Just se vakio. Joo. Miten dietillä, niin hypätään taas tämmöisiin lepposiin aiheisiin, niin dietillä, niin jäikö jossain vaiheessa diettiä pois esimerkiksi maitotuotteet, vai syötkö ollenkaan maitotuotteita? Vaihdoitko kalaan jossain vaiheessa vieläkin kuivattaaksesi? En sitä en tehnyt koskaan, sitä mä en kuullut, niin esimerkiksi tuo Flex Lewis tai suosia sitä kalaa aika paljon. En tehnyt, kyllä se meni ihan samoilla. Maitotuotteet toki jäi pois. Joo, ja koska ne vähentää niin, turvatusta tai semmoista tunnustusta. Jenkit varsinkin ne niin uskoo siihen, että se iholasta nestettä kerää ja muutenkin tämmöistä pientä pöhyä tuo. Tiedä sitten, riippuu sekin varmaan mihin keho on tottunut, että niin kuin, eihän pastaakaan suosita. Ja italialaiset kehorakentajat elää sillä. Niin. Nähän se vetää pelkkää vastaan. Niin. Niin ja on nekin kunnossa. Kyllä. Mutta kyllä maitotuotteet jäi pois. Joo. Rahka meni aika loppuun asti. Mutta sitäkin meni tosi vähän, että maksimoinen purkki päivässä. Mutta paras kehitys, kun olin nuorempana, mä ajoin 6 litraa päivässä maito. Meinasin just kysyä, että mitä mieltä sä oot maidon juomisesta? Että... Kyllä se oli helppo kalori. Joo. 3 desiä maitoa, se oli taas muutama 10 grammaa proteiinia. Kun oli ihan vaikea syyä, niin senko heitti sitä. Kuulostaa siltä, että se proteiini oli kuitenkin sellainen tärkeä juttu, että sitä niin painotettiin silloin, että sitä pitää olla paljon. Pitääkö se paikkaansa vai on? On, silleen, että niin kuin, mä laskin sen jopa sille niinkin tarkasti, että tietyissä suhteessa ne oli, jos puhutte ne toimit, mulla oli 47% hiilareita, 27% protskua ja tuli jääkystä 30% rasvalla. Joo. Ja mä laskin jopa ateriaa kohti sen, että ne tulee. Mm. Paitsi tietenkin palakkari oli, että siinä ei ole mitään niin kuin hihastavaa rasvaa tai näitä, mutta kaikki muut. Niin sillä suhteella, että se imeytyminen olisi hyvä. Tiedän kyllä merkin, mutta sillä suhteella niin kuin, mä ajattelin asiat. Sitten minkälaiset kalorit oli dietin alkuvaiheessa ja kuinka alas ne laski siihen, että sä oot pidetty sitä yllä elopainoa? No, me lähdettiin, 6000 oli niin kuin suurin piirtein. Offilla 4,5 lähetti, 4 tonnilla lähetti. Alimmillaan olisiko ollut 3 tonnin 2700 siellä paikkaa. Joo, joo. Ei kuitenkaan menty mihinkään naurettaviin. Ei, menty silloin. Alle 2000. Ei, mutta sitten kun mä kokeilin itse, mistä sen hurja naamakuvaakin. En tiedä, hoksaako mitä mä tarkoitan sen. Lommalla. Niin, mä oon ihan pääkallon satana. Niin. Silloin mä vähän taas kokeilin omaa elimistöä, miten se toimii, niin mä vein joku 1500 kaloria silloin. Mä olin sairaan. Ja se oli liian vähän. En mä tiedä, oliko silloin, mä olin kuivassa silloin kunnossa. Silloin jakso kuitenkin, mä rensin 2 kertaa päivässä.
että mä jaksoin. No, se on tietysti varmaan se anabolinen tila, mikä kropassa on. Niin, niin se auttoi niin kaiken siitä. Niin. Se toimii niin hyvin vaan roppo silleen, että on pirttiä ja tälleen. Silloin mulla oli paino 100 kiloa siinä aika lailla tasaisena kuvassa. Miten sä nukuit silloin yösi? Tai niin kuin, että sait sä täysiä yöunia vai tuliko heräilyä ja tällaista? On sitä loppuun tietysti varsinkin, kun se nälkä on niin kovaa, niin kyllä se väkistenkin vähän pätkinäistä on. Ja ns. Pärjää vähän vähemmällä, vaikka et pärjäs, mutta ei vaan unia, ei vaan tuu. Joo. Sitten taas tankkauspäivänä koitti ottaa vähän takaisin sitä. Joo. Hei, siinä onkin hyvä aihe, tankkaukset. Miten ne hoidettiin? Minkälaisia kalorimääriä ja mitä lähteitä? Ja kuinka usein? Mitä, milloin ja kuinka paljon? No silleen se meni joskus kunnon mukaan, että jos ei ollut paino tippunut tai ei ollut edistynyt tälleen, niin se jätettiin pois. Joo. Se, jopa se viikoksi oli, pois. Joo, siis oli 2 viikkoa, kyllä se pituutti, kun tuli puhelu, että ei tankata. Tää vittu. Ja miten mä jaksan seuraavan viikon treenit? Niin, että oottanut tippunut, kun saatana joulupukkia. Niin olisi pitänyt. Kyllä mä vein ihan kaikkea. 10 000 kaloria suurin piirtein taas mennä. Okay. Pari muroppakettia. Aamulla mä olin Lahdessa silloin. Välttelit sä rasvoja ja protskuja? Oliko se hiilari? Se oli siis periaatteessa kaikki, mitä vaan. Joo, ihan. Okay. Siis mäkkäriä ja aamulla mä olin kahvilan kahviassa, että mä sain korvapuusteja sieltä. Ja sitten kun ei mennyt enää muuta, kun se on niin kauhean se ähky. Niin. Sitten jäätelyä meni vielä sinne. Ihan niin paljon kuin pystyi. Mutta sitten taas pari päivää ja paino oli alempana. Niinhän se toimii. Jos se kyllä, kun se toimii, niin se toimii. Mutta taas jos se jämähtää tavallaan, että se ei liiku mihinkään, niin silloin sä oot tankannut joko liian aikaisen tai sitten liian paljon. Joo. Tai esimerkiksi juonut vettä tarpeeksi, oot sitäkin kanssa, joo, että kyllä, se, niin se kaipaa sitä vettä on, ja suolaa kyllä imeytyäkseen on, sitten sen lihakseen. Nimenomaan se on siinä tankkauksessa, kun moni niin kuin tankkaa niin kuin jätetään vesitankkauksessa pois suola, niin se ei pääse edes lihakseen, se, niin kuin tavallaan se, ei se tankkaa se ruoppa. Se on pakko olla sitä siinä. Tankkaus tarkoittaa tässä katsojille, jotka miettii sitä, niin on ideana siinä se, Marko osaa varmaan selittää muakin paremmin, mutta että ajetaan niin kuin kropan energiavarastoja lihassoluista ja onko se missä sisäelimessä sitä on myöskin maksassa ja sitten kerran viikossa ajetaan valtava määrä sitä hiilihydraattia joissakin tapauksissa. Joo, sitä koetetaan vaikuttaa vähän leptiinitasoihin. Sillä se kroppa, niin, se kroppa tavallaan luulisi, että nyt alkaa taas tulla se kiihyttää aineen, vaan se on se idea, mitä sillä haetaan, ja varsinkin suurimmaksi vaikka se on pääkopalle, se on tosi hyvä. Niin. Että sulla on joku, mitä odottaa sinne. Niin, jotkuhan ei tankkaa ja menee isommilla kalorilla koko ajan, että sekin on yksi tapa, mutta yleensä siinä kun käytetään tankkausta, siinä voi jopa kokeilla sit vähän niitä aineita, mitä voi käyttää kisatankkausta, miten toimii sun roppa. Tankata niillä kisa-aineilla niin, tavallaan, hakea sitä. Katsotaan, että miten se imeytyy. Niin, että miten. Minkälainen kunto on sitten. Niin, että se kroppa ei mene sekaisin pakkia kaikki tämmöistä. Että sillä lailla. Mutta sitten taas yleensä tehdään se vire, että ei uskalleta tankata. Tai tankkaa, että silloin dieetillä ja kaikilla mahdollisilla on hirviässä kunnossa. Sitten sit kisoihin tankataan kuivalla kaurapuolella ja ollaan ihan tyhjää ja flättänä. Että se pitäisi uskaltaa tehdä samalla lailla koko ajan. Aivan. Mulla oli yksi kysymys mielessä tuosta, voi että nyt mä unohdin se ruuasta ja tankkauksesta, oli jotain mielä. Minkä treenin teit tankkauspäivän jalat, seuraavana? Jalat. Eli aina se, oli, tai oikeastaan miksi teit jalat? Se on niin hanurista se reeni, mulla oli energiaa, tai vaikka se ei ollut paras päivä reenata, kun oli, vähän oli semmoinen, että se käyntiin lähteminen, kun olit jotenkin niin pöhössä se silleen, ja mutta oli energiaa tehdä se iso reeni sitä pois alta. Joo. Sitten pienempiä jaksoja tehdä vähän siellä, kun oli vähempi energiaa siellä loppuviikosta. Niin. Kyllä se yleensä oli jalkapäivä, tupla reenipäivä. Ja kerropa sitten se treeni, jako oli 4-jakoinen ilmeisesti, mutta kerro, kun sinulla oli kerran tupla, niin miten se meni, miten sä sitten teit ne lihassa? Tupla reeni oli vain pelkästään jalkapäivänä. Että mulla oli etu- ja takareidet vai? Joo. Eli olkapäivä ojentaja maanantaina, tiistaina selkeä ja trapsit ja vatta ja näitä. Joo. Sitten vapaapäivä, sitten rintahauis ja forkut. Ja taas vattaa. Ja sitten vapaa ja jalat ja vapaa. Joo, eli jalkojen ympärillä on mahdollisimman paljon energiaa. Aina vapaa ennen ja jälkeen, koska ei mitään, niin kuin jotenkin se on niin, niin rankka juttu itselle, se, että se tarvitsee niin henkisesti ja niin kuin, se on latautunut kaikki puolet, että pystyy tekemään. Sitten saat sen eläkeen mennä reenaan jotakin, niin ei mitään mahdollista. Sä teit vatsoja tosi paljon. 2 kertaa. Mikä sen takana oli se ajatus? En mä oikein tiedä itsekään. Mistä ei tullut tuommoinen idea? No olisiko sitten tietysti, no joo, vastaan omaan kysymykseen, että kun sä liikuttelit kuitenkin aika raskaat paino, niin kova keskivartalon voima oli varmaan tarvit,
ajateltava no, siinä? En mä ajatellut sitä siltä kannalta koskaan, että mä tein pohkeet ja vattan taisi tehdä kahdesti viikko. Mä tein tätä vattan, toinen reini oli painolla, toinen ilman painoja. Aina onko sitä samat liikkeet, no tämä tein tänäänkin. Sitten sä sanoit, että sä teet forkut vielä niin kuin erikseen, oikein mainitsit, että se ei ole haluksen. Tänään tein. Tänään minkälaisia liikkeitä forkuilla? No, tänään tein ihan saman, mitä silloin tein, niin kuin rannekäännöt molemmin puolin. Ja sitten tietenkin hammereissa tulee. Minkälaisia painoja sä liikut hammereissa? Voit sä raskailla sen ja negatiivinen hitaasti vai pumppityyliin paljon toistoja? Jäkki? Ihan samalla kuin kaikki muutkin. Sekä että. Ihan samalla kuin. Se oli oikeastaan yksi hauis liike oli mulla. Se ei ole niin kuin forkkuliike sinänsä. Että mä tein sitten nämä niin kuin perikseen. No minkälainen oli, no nämä on kaikki sun kirjoja, nämä on joka paikassa, mutta minkälainen tyyppinen oli esimerkiksi rintatreeni, mitkä liikkeet siinä oli mukana? Kaksi pääliikettä oli melkein oli pitkään, niin kuin, että oli, jos oli penkki, niin sitten oli aina käsipano vinopenkki. Joo. Ja sitten oli jotakin, vähän pulloveri oli aina mukana kanssa. Okei. Ja sitten oli toisena reenä pääliikkeenä oli smitti vinopenkki ja se oli käsipanopenkki. Että ne pysyivät aina siinä. Sitten muut pikkuliikkeet siinä saattoi vähän vaihella vipareista ja pektikistä ja tämmöistä. Suurin 4 liikettä ja 2 sarjaa per liike. 2 sarjaa vaan per liike? Eli penkissäkin oli aika raskaat painot siinä tapauksessa? Eka sarja oli penkissä, jos pudossarja lähti 240, niin 240 joku kutonen ja sitten sen tulee 520 sitten siihen ja 200 kiloa 20 pois. Sitten 180, 140, 100 ja sitten vielä autettuja negatiivisia ja kaiken maailman. Joo, jo. Eli yksi sarja oli siis koostu kuitenkin pudotussarja. Oli, aina. Siinä oli toistoja, tuli kuitenkin silleen. Eli sarjoja tavallaan oli enemmän kuin se 2. Aivan. Mutta se oli pudotussarja, mitä mä laskin 9 sarjaksi. Siinä on joku 3-4 pudotusta aina sillä eka liikkeellä. Okay. Se oli sitten vähän semmoinen, että en niin miettinyt sitä tekniikkaa. Ja sitten oli toinen suora sarja ylipuhtaasti tavallaan, että mä oikein niin mietin, mitä mä tehdä. Ja sitten käsipainoilla, minkälainen, oliko myös pudotussetti vai minkä tyyppinen sarja sitten oli esimerkiksi vinopenkki käsipainoilla? Oli, niin kummassakin liikkeessä oli eka sarja pudotus. Okei, kolme pudotusta, kaksi pudotusta, kolme sarjaa. Esimerkiksi kolme. 80 lähti liikkeen, 80 käsipainot oli niin kuin, kun mä tein, jos mä tein kakkosliikkeen. 80 käsikilon käsipainon vinopenkki. Joo, penkki oli pallasin. Kerran mä... Oliko se raskasta? No, oli silleen. Mä joutuin remmeille, kato nostaa ne itse. Joo. Mä kerran laitoin remmit ja nostin se meni ohi jalasta. Ja siellä se on siinä. Siinä muuten voi lähteä. Joo, mutta ei sattunut onneksi mitään. Jos ei ollut ketään auttamassa, niin tuohon ylös. Oli niitä vähän silleen tympiä ottaa tietenkin, mutta se on kaikkein totta. Meidän salille ei se ole 80 kilon käsipaino. Se on tällainen 71 kilon iso ainakin jossain vaiheessa. Joo, olkopäätä tein niillä joskus. Teette tasapenkkiä käsipainolla koskaan? Aika ei harvoin. Varmaan tarvinnut tehdä, kun se penkki oli. Aika harvoin, mutta se oli niin penkki ja sitten käsipanovinapenkki. Tai sitten, oli siis käsipanopenkki, oli smittipäivänä, mutta se oli kakkosliikkeenä. Joo. No mitä sitten niin kuin tämmöiset negatiivinen penkki, tai niin kuin alavistopenkki ja sitten lattiapenkki, oliko tämmöisiä mukana koskaan? Ei, alavistopenkki toki oli joskus. Joo. Mutta ei lattiapenkkiä ole, koska onko sitä tehnyt niin kuin kunnolla. Kaikkia erikoistekniikoita toki oli, että ihan oli, lähettiin jopa niin rennällä jarikassa, kun tehtiin, niin smittiin lastattiin niin paljon painetta, että saatiin vain joku 5 negatiivista, ei yhtään positiivista. Okay. 2 auttoja sitten laskittiin. Joo, on tuttu. Se on tosi tehokas, ja sitten kun lähden vähentämään, niin joutuu vähentämään tosi paljon painoa, se on ihan loppu ihan siinä vaiheessa. Aivan. Ja sitten oikeastaan isoin oppi Jarilta oli se, että kaikki nykiminen ja semmoinen pois, mitä tulee niin silloin, kun tehdään isolla, että niin haetaan sitä liike-energiaa tavallaan. Vaan se on niin aina rutistamalla koko matka. Ja vaikka se kui sattuu, niin aina se niin rutistaa. Se on kuminahmanen se liike. Just. Et se ei ole semmoinen niin repivä. Moni alkaa niin nykimään vaikka mitenpäin, kun se alkaa sattumaan. Niin siinä vaiheessa malttaa vaan pitää paketin kasassa, niin se on haastavaa hommaa. Hurjaa siis painoja. Siis tämä on niin kuin kutonen 240 kilolla. Mm. Oliko sulla penkkitekniikka vai oliko se raakaa voimaa, niin kuin tässäkin lukee? Mä sille menin siihen lahana ja nostin sen. Jalat oli siis oikeasti tälleen vaan. Ei ollut penkin alla tai puristit. Ja... En mä tiedä noista mitään. Noista, uskomatonta. Noista hommista. Olisikohan siitä tullut sitten edes enemmän, jos olisi ollut... En mä tiedä yhtä. 300 oli tavoite nostaa silloin joskus, mutta se jäi sitten, kun alkoi ne hölmöön. Ja 1000 kiloa oli se prässi, niin kuin sarjapaino oli 800, eikö mä menin silloin Goldsille. Tein sarjaa 800. Millä saleen sä kävit Helsingissä siihen aikaan? Goldsille. Nimenomaan Mikon kadulla. Joo.
Oliko se legendaarinen sali silloin? Oliko se hyvä sali? Oli. Oliko se oikea Coltsi? Silloin se lisenssi. Se oli ihan Coltsi. Miskähän syystä ei ole Suomeen enää tullut Coltsimeen sen jälkeen? En tiedä yhtä, mikä siinä on. Mutta se oli hyvä, kun Rännällä Jari teki itse laitteen, niin oli Verstas. Mä sitten testasin aina niitä, että onko ne niinku toimii hyvin. Oliko se hänen salinsa? Oli sen ja Kaipiaisen Kari. Okei. Niin kauan sitten, että mä en ollut silloin vielä salilla. Joo, mä sinne kun mä menin, mä jäin sitten sinne, mä asuin siinä takahuoneessa vähän aikaa. Sitten Kalliosta otin semmoisen yksiä, missä oli kaikki seinäkin eri värisiä, kuin 24 tai mitään vittu. Ei olisi ikinä kannattanut jäädä. Milloin sä muutit Oulussa, kun sä asut? Joo. Milloin sä muutit Ouluun Helsingistä? Tai missä paikkakunnin sä oot asunut? No Lahdessa jonkun kuukauden, niin kuin tietillä silloin. Kaukaa mä Helsingissä ei olla. En mä varmaan olisiko vuoden päivät, mitä mä ei täällä olla. Sitten tuli aina, Krissin Marjo sanoi hyvin aikana, että aina kun näkät kotona, niin nää kasvatkaan totta kai. Sitten kun jäi tänne, niin kaikki meni päin verran. Tuleeko Suomesta paikkakunnilta niin kovempi tasoisia kehorakenteja kuin toisaalta? Eli pohjoisen pojat on vahvoja, mutta ei pääse kireeksi, tämmöinen lause on. Ja... Onko? No en mä tiedä, joku on sanonut, että pohjoisen pojat on isoja, mutta ei kireitä. JP, otapa kantaa tähän. Etelässä päästään kireeksi, mutta ei ole niin isoja. Etelän vetelässä. Nyt mä joudun niin. Kato, kun mä, ei, Oulustahan, sieltähän nytkin on järkyttävän kovia. Se on vähän hiipunut siellä itse asiassa. Kyllähän Tampere varmaan tällä hetkellä taitaa olla semmoinen vähän niin kuin mekka täällä Suomessa. Vai ainakin jossain vaiheessa oli. Mä en oikein tiedä, miten. Joskus oli Jyväskylä, oli kova paikka. Ja Oulussa oli se sali, missä mä aloitin tuo 38. Niin sieltähän oli 10, jotka kisasi, kaikki oli niin kuin finaalissa. Heräsen veljekset, siitä niin kuin voitti yleensä aina. Ja sitten oli Jurvasuun veljekset ja järkyttävän kova taso siellä salilla. Mutta se on kuollutta touhua nykyään. Että. Nyt on tuo muutama kehorakenta, mutta kyllä se on, mä en tiedä, se on vaan kuollut vähän niin kuin pois. No nyt ainakin on tilanne erikoinen. Joo, sanotaanko nyt, on, nyt joo, vähintäänkin joo. Nyt? Mä en oikeastaan tiedä, kerro mulle sinä, että siis kehorakennus, kuka sitä pyörittää sitä kehorakennusta? Onko Tapea sinä nyt mukana? Kehorakennusliiton niin. Kehorakennus, eikö se ole Halosen Matti? Ai se on Matti, niin tietysti, okei joo. Ja sitten tietysti KP:n leiri on tämä, niin on tämä se, uusi. Joo. Natuliitto. Saapa nähdä sitten. No siellä on kaksi kilpailijaa tänä vuonna. No niin. Natuliitossa. Sillä. Jos mä nyt olen oikein ymmärtänyt. Joo. Ja ilmeisesti todella iso. Nyt on siis sen lisäksi, että on Kehorakennusliiton järjestämät omat SM-kilpailut. Joo. Niin on nyt sitten tämä NPC-alainen PCA-liitto, joka on itse asiassa täältä Helsingistä. Ja sinne on ilmoittautunut tosi moni. Ja mikä se on? No se on siis omalla tavallaan, kun sä saat kilpailla näissä NPC-alaisissa liitoissa, joo, missä vaan kilpailussa. Mistään ei kielletä sun. Sä voit kilpailla, joo, missä vaan. Okay. Se on sellainen, onko se nyt sitten alaliitto vai mistä on kysymys? Mutta kuitenkin, jos mä oon ymmärtänyt oikein, niin todella moni suomalainen kehorakentaja on jo ilmoittautunut sen tuleviin kilpailuihin. Okay. Kuka sitä pyörittää? No tämä pyörittää täällä Helsingissä, niin toi Timo, mikä sen sukunimi, onko Eloranta? Eloranta, niin ai se on, joo. Joo. Ja joo. Olisiko joku muunkin mukana siinä? Joo, siis tämä päätäisi Timo. Yes. Joo. Kyllä. Ja sanotaan nyt näin, että se nyt on ainut mahdollisuus, Kehorakennusliiton tietysti omat kilpailut, mutta heillä on nyt sitten tietysti varmaan intressissä vähän kasvattaa bisnestäkin siinä samalla, joka voisi tuoda kilpailulle sitten palkintoja, joo, ja sen sellaista. Joo. Onpa kyllä sekavaa. Vähän jännä. Ehkä tämä on hyvä asia sitten loppukädessä, mutta se... Jotkuhan sitä kuolee pois, saa nähdä, kauan kun ne rimpuilee, joo, kukakin. Joo, niin. Ehkä oma mielipide tähän on siinä, että jos sinulla ilmoittaa etukäteen vähän tämmöisestä isosta muutoksista, ennen kuin porukka on lähtenyt jo valmistelemaan tämän vuoden kilpailuja jo pitkälti viime vuotta. Joo. Että tämmöinen muutos on tulossa, vaikka se olisi ollut kuinka epävirallista ilmoitusta, niin... Joo. Se tuli sitten vähän puuta. Sehän tuli siis näin. Ai jaa. Että siinä oli, yhtäkkiä vaan. Se oli Riita Jim Mannionin ja PP Internationalin välillä, ja ne erkaantui toisistaan, no, siis tämä pro-kehorakennusliikko. Onko Rafael Santonia sitten? Niin kuin... Joo, ja se on nyt sitten se heidän, mutta hehän eivät siis mielestäni ole kuitenkaan allekirjoittaneet tämmöistä mitään ADT-alasta settiä, no, koska heidän kuitenkin kilpailussa tämä on kuitenkin ihan sallittua, paitsi tietysti joku MM-kisa. Niin. Se on aika jännä tuo ADT-hommakin. Niin kuin... Niitä tullaan nimittäin testaan paljon, mä sanon. Niin kuin voimannostajikin. Kyllä se suuri osa se satsataan sinne sitten. Meillä kävi testaajat tosi tihiä silloin, kun Hanna kisasi. Se taisi käydä 6 kertaa.
6 kertaa. Oh. Ne seisoo sun selän takana, kun sä kuset. Siinä. Se tarkkailee. Mä muistan, kun mä olin käynyt ihan pari päivää sitten. Sitten mä olin päikkärin terveellisen testaajan terve, että en pitu voi olla. Täällä ollaan. On. Tuli saliin, otti veritestit ja kusitestit. Otti veritestit. Joo, okay. Saliin. Joo. Ne tota, aika jännä, että se oli kuitenkin ollut sali MM-kolmosiakin ja semmoinen, niitä ei sitten tullut ollenkaan sitten siellä. Meidän ne kyllä rampi, ihan mukavia tyyppejä siinä, mitä saatiin heijastinta ja kaiken näköistä mukavaa rekvisiittaa. No, mitäs nyt sitten, kun sä jossain vaiheessa katosit vähäksi aikaa somesta ja joka paikasta, niin mitä silloin tapahtui? Ei mitään. Ei mitään, kusi rahaa paljon. Okei, otetaan tämän. Mulla oli feikki Rolex, mulla oli pakko ottaa se pois näistä. Missä lukee Made in China. Sitä ennen mulla oli semmoinen 32 000 kultainen Rolex, kaikki meni. Ai sulla oli 32 000 euroa kultainen Rolex? Siis, mä en maksanut sitä 17 000. Mutta. Ja sitten semmoinen kello, mitä on vaan 500 maailmassa. Se on nyt sitten... Ja kaksi Breitlingia oli, ja... X6 Pemari, toki niistä oli velekaa kaikista, mutta... Oliko nämä Zone-tuotteiden ja Supermassa? Ei, ne oli ihan siis lainalla ostettu suoraan sanottu, että eihän mulla niinku silleen niin paljon rahaa ollut kuin mitä mä halusin. Mä aina halunnut esimerkiksi Rolexia. Sattui tulee hyvä sauma, että mä sain hyvää hintaa. Se on Daytona vielä, mikä oli timanttitaulu. Olihan se hieno kello. Mutta tota, kaikki meni. Harmittaako se vai onko se osa sun... Mä idiootti vielä, että ei tule silleen niinku... Kyllä mä oon yrittänyt miettiä. Kyllä välillä tulee mieleen, että kun siis kaikki oli niin kuin pelastettavissa. Mutta sitten niin kuin, että idiootti kuin on, niin vaan meni sitten. No mikä, missä, mitä sä nyt, missä jamassa sä nyt oot? Tämä varmaan kaikki kiinnostaa tietää, että palaat sä niin kuin takaisin tekemään näitä videoita ja nyt kun sä oot taas tullut hetkeksi aikaa, että mikä sun ajatusmaailma nyt on kaikesta siitä? Onko hölmöilystä opittu? Vai? On, toivottavasti. Vai onko siinä taas riskinä, onko riski, että jotain tapahtuu? Ainahan on riski tapahtuu? Silloin, kun on idiootti, niin ainahan on riski, mutta kyllä mä, jos ei nelivitosena oppinut, niin sitten saisi jo sattua jotakin vakavampaa, että oppisi. Mutta kyllä mä oon vakaasti nyt niin kuin sille, että pitäisi saada taas asiat kuntoon, mutta firmakuviot on vähän sekaisin. Omistatko sä vielä siis Super Supermassa? Joo, tota, semmoinen kuvio siinä puolet, siis puolet, kun siis toiseksi iso omistaja. Joo. Mutta en ole töissä tällä hetkellä siellä. Et se nyt sitä nyt ratkotaan kohta puolin tuossa. Mä haluaisin takaisin töihin ja kehittää paljon ideoitaan ja se on kuitenkin mun juttu. Juttu kaikin puolin, että se on ihan etiketestä lähtien mun käsiällä. Mun on tietty visio siitä, mihin mä haluaisin sitä viiä. Se harmittaa ehkä eniten näistä kaikista, että siellä tilanne on mennyt, mihin on mennyt. Ja johtuu siis sun omasta tietysti hölmöilystä vai? No osittain, niin. Mutta kyllä siellä on, niin kuin, johtuu paljon muustakin tyypäristä hommasta. Okay. Siellä on yksi ihminen pääsee, että se on toimitusjohtaja ja hallituksen puheenjohtaja, eli se vastaa vaan itselle. Niin muilla omistajilla ei mitään sanomista oikein siihen, mitä se tekee. No ei mennä ehkä sen syömiin tähän asiaan, sen selvitätte keskenään ja näin. Mutta se on niinku... Mut ehkä enemmän kiinnostaa kuulla niinku sun olotila ja se, että uskotko sä, niinku, että menemättä nyt yksityiskohtiin, niin pysyt niinku... järkipäässä. Kyllä mä uskon. Tai mikä se on se syy, miksi sitten se aina välillä ei pysy? Nyt oli eroja kaikki, tuli isoja asioita, elämänmuutoksia oli totta. Se on varmaan niin kuin yksi iso syy, mikä oli. Kaikkihan oli sinänsä ihan hyvin. Näihin on vaikea sanoa, että miksi ihminen on, niin, miksi ihminen tekee tyhmiä ratkaisuja. No, teetkö sä valmennustoimintaa? Onko sulla asiakkaita? Nyt tai meinasitko tehdä sitä toimintaa? Nyt on kyselty aika paljon taas. Itse asiassa nyt viime viikollakin tuli 2 tai 3, kun niitä tuli. No yllättäen, kun sä palasit taas elämien kirjoihin, niin mäkin soitin sulle eilen niin, vielä. Ei me soin sut kiinni vielä. No. Mitä helvettiä? Mä tein kännykkä tippunut puhelimeen. Kyllä mä oon siis aina välillä laittanut viestiä. Ja en mä oo sen enempää häirinnyt, mutta että heti kun sä oot saatavilla. Kyllä mä saatavilla. Mielellään sun aina tunkin sun luo käymään, kun vaan mahdollista. Mä muistan, kun sä kysytkin sitä aikaisemminkin. Joo, ei. Hienoa, että oot täällä. Joo. Olisiko siinä jonkinnäköinen tapa niin kuin taloutta kasvattaa ja kun sulla on niin paljon tietämystä ja osaamista ja ehkä visiotakin tähän toimintaan, niin varmasti löytyisi varmaan asiakaskuntaa. Joo, on, kyllä sitä olisi, mutta se on tota,
pienessä määrässä sitä voisi tehdä. Ne on kuitenkin niin raskaita, varsinkin kisailijat. Että toki se vaatii aikaa. On, ja sitten kun itse paneutuu, taas vähän antaa välillä jopa, niin voi sanoa, että liikaa. Että mä niin saatan yö lähdetä miettiä jotain asioita ja laittaa ylös se, niin kuin, kun tietää, mitä kisailija, niin kuinka paljon se panostaa siihen ja niin kuin haluaa, että kaikki menisi enemmän kuin hyvin. Niin sitten se on henkisesti melkein yhtä raskaa kuin itsekin, se on raskaampaa kuin itsekin saisi. Niin sähän kisaat, sä vedät sitä diettiä sen toisen kanssa ja, sitten, tiedätkö, että jopa vähän stressaat sen puolesta. On enemmän kuin omia juttuja. Niin kuin, se... Ootko sä valmentanut jotain henkilöä kisaa, joka on menestynyt? Onko semmoisia nimiä heittää tai voiko niitä sanoa edes? No KP:n entinen tuo voitti overalli bikinivitteistä, Jasmin. Joo. Sitten tietenkin Hanna. Voitti ne kaksi kisaa, missä se kävi. Joo. Sitten mulla on naisia heidän paljon. Mä kuulen Mariaa. Hänhän menestynyt. Joo, se on pärjännyt. Ja sitten ketäs se olisi? Olenhan, kun mä muistelen. Oho, näitte ketään niin viimeksi. Tuo Räisen Paulina voitti EM-karsinat viimeksi. Se oli viimeisin. Eli ihan hyvät meritit, eli osaamista on. Kyllä ne, silloin kun ne tottelee, niin kyllä ihan hyvin mennään. Niin, se vaatii aina sitten, että se valmennus kaikin puolin toimii. Joo. Ja sitten silloin pitää olla vähän aikaa oppia tunteista ihmistä, että miten se roppa reagoi tiettyjä asioita. Mm. Siksi yleensä se on vähintään se vuoden projekti, että vedetään pikkuinen tiettyjä ja kokeillaan tankkausta. Ja miten, vähän ajetaan sitä, että ei sokkona tarvitse mennä niihin kakisoihin sitten yhdessä. Perusjutut toimii monella. Että. Ja niistä on hyvä varmaan aloittaa ja sitten vasta lähteä tekemään. Joo, sitten säätään niin vähän sille henkilökohtaisesti enää, että lähdetään tiputtaa hiilareita ja välillä sitä aerobista. Joo. Se on vähän semmoista, niin. Jos dietistä puhutaan. Mähän sen Aki sanoi ja haastattelussa, kun mä kysyn, että miksi dietti ei onnistu joillakin ihmisillä, joita hän valmentaa, niin sitten jotenkin hienosti se vastasi, että onhan siellä aina tietty määrä tämmöistä totuuden vääristelyä mukana. Eli onko se yleensä, onko se aina siitä kiinni, tai useimmissa tapauksissa, että sitten kuitenkin syödään vähän ohi, tai ei tehdä jotain asiaa niin kuin sun ohjeessa lukee? No on sitäkin, mutta mitä suurimmassa osassa, että joskus valmentajat on myös semmoisia, että ne ei kuuntele valmennettavaa. Eli ne väkisin tuputtaa jotain, ja sitten valmennettava ei uskalla sanoa, että ei nyt tuntuu paskalta, tai ei tunnu hyvältä. Niin kuin, sitten valmennettava, kyllä minä tiedän, perkele, että nyt mennään tällä. Mm. Että koita vielä se, vaikka. Niin, se pitää olla vuorovaikutus kuitenkin aivan, semmoista, aivan. Ja sun pitää osata lukia sitä ihmistäkin, että kun me ollaan niin yksilöitä kuitenkin, että se sama kaava ei mene kaikki. Sitten se on kilpailijan syy, kun se oli huono. Valmentaja monesti niin kuin sit vähän sysäistää sinne. Kyllä siinä molemmin puolin tietenkin. Mutta jos tekee kaikki, niin kuin valmentaja sanoo, niin kyllä valmentajan täytyy katsoa peiliin, että ehkä nyt tuossa omissakin metodeissa on parannettavaa tai sitten niin ajateltaan vähän toisilta kannalta asioita. En ole hirveästi chattia lukenut siitä pahoittelua, mä oon keskittynyt kuuntelemaan Marko, mutta paljon on tullut tsemppiä sulle sieltä. Kiitos, ja kiitoksia, että olet paikalla. Että täällä on varmaan satoja viestejä ja hyviä kysymyksiäkin on varmasti mennyt. Pysykö meidän katsoa? Voidaan me vähän lukea vähän aikaa chattiakin. Nyt jos haluatte kysyä jotakin kysymyksiä, nyt voitte laittaa niitä, niin nyt me oikeasti seurataan. Kiitos tsempeistä. Mä oon viety kyllä kukkaa käymillä, vaikka sillä on kaikennäköistä muutakin juttua, mutta kyllä mulla on paljon ihmisiä, jotka niinku jaksaa tsempata, vaikka välillä itse hölmöileekin. No koskaanhan kukaan, jos ainakaan minä en ole kuullut, että olisi kusipää kaverit, aina kun minä olen sinut tavannut ja katsonut sinun haastatteluita, niin kyllähän sinä olet hirveän symppis kaveri ja ei siellä, niin kuin, se on vasta, se on vaan sitä, että miten asiat on mennyt. Niin, mutta tässä skenessä nimittäin ei ole niitä niin symppiksiä kavereita, joo, välttämättä kyllä se, niin paljon. Itse yleensä pysyn sitten pois, jos asiat ei ole hyviä, että mä yritän olla omissa aloissa sitten, että jaksa niin kuin. Jos ei ole mitään sanottavaa, niin joskus joku sanoo, että hänen mummo sanoo, että jos ei ole mitään hyvää sanottavaa, niin pidä turpa kiinni. No, mä oon kuullut tämän saman. Milloin kannattaa ensimmäinen tankkaus tehdä? Mulla se tuli yleensä puolessa välissä tiettiä. Jos mulla oli 16 viikon tietti, niin puolen väli sattuu yleensä se ensimmäinen tankkaus. Mitä Marko, oot mieltä uudesta voimalasta Oulussa? En ole käynyt siellä ollenkaan. Kiitos.
Reenit menee hyvin, tosi raskaaksi käy, kun vanhenee. Kaikki painaa. Tänään tein 40 räkäsin 6 käsipano vinavenkkiä. Markan lempikisa ei tänä päivänä kotimassa. Ja... No, tuo Sihvonen kyllä pisti silmään, kun ne oli pitkä aikaa seurannut. Se oli, niinku, oli mahtava näköinen kaveri. On. Ja tietenkin Jukka. Se Jukka, se oli... Lopetaa. Eikö se sinne mene ihan ruokaa persettä? Siis, aikamoisen tempuhan se teki. Nyt mä kiellän sua, kun kuulostaa niinku, mitään minusta tässä se oli, se oli nobody ja sitten se oli mestari. Oikeasti, mä arvostan tosi paljon. Mutta ne viini-illat, Mika, ne viini-illat. Niin. Mitäs Mikalle kuuluu muuten? Kovassa kunnossa yhä. No aina. Se on kyllä jaksanut pitää itsensä kovasti. 60 cm hauis vai 40 cm melaa? No melaa tietenkin, varsinkin nyt. Allu vastasi täysin samalla tavalla, ehdottomasti 50 senttinen melo. Mutta VT Vatanen sanoi, että no mitä semmoisella tekee, että no niin. Ehdottomasti 60 senttistä. Yleensä tuo on kyllä silleen, että naiset ei tykkää välttämättä tosta. Sillä ei oikein tee mitään, mutta kun leikkii itse. Tsemppi on kiinni. Nyt tulee niitä uusia paljastuksia. kun ei ollut 40 senttinen melo, niin piti kasvattaa 60 senttistä. Niin pakko. Ei ollut aikuisviettäjäksi, niin piti tulla pori-hommi. Niin sä voisit olla sielläkin tietysti se huippunimi. Missä? Aikuisviettäjän markkinoilla. Ei, mutta pakko jos olisi käynyt geenit toisten päin. Niin, jos olisi käynyt. Kuinka useat ihmiset tunnistaa tervehtiä sinua kaduilla? Kyllä. Itse asiassa tuli eilen tuo Teknik-makasinen myyjä tuli kättelee tuolla Kampissa. Kyllä ne eli tunnetaan. Yllättävän paljon näinkin pienessä lajissa. Ristikaulassa oletko uskossa? No se on varmaan aina Marko uskossa. Oma asia. Joo. Mutta... Aina mä oon ollut silleen uskossa. Aina tykkään ristiä kantaa. Marko on rehellinen kaveri, respect. Kiitos. Musta se ihmisten aliarviointi on silloin, kun puhutaan paskaa, että rahkalla kasvaa ammattilaisiksi. No pitää ihmiset ilmanä. Kävi tsekkaa tuon veriarvoisen. Kyllä, joo. Miten se munuaine, pitääkö sitä tarkkailla? Onko se nimenomaan veriarvosta, näkee senkin? Niin joo, niin kuin noin 2 kuukauden välillä jo. Okay. Kontrolli. Ja sitten vähän harvemmin on niin kuin tuo ultraääni, otetaan katsotaan, että se on. Mitä mieltä sä oot niistä ihmistä, jotka on sitä mieltä, että sä et olisi ansannut siirtoa munuaista, koska sä oot itse tuhannut sen? No tavallaan ne on oikeassa. Jos luontossa on päättää, niin mä olisin kuollut. Se on niin kuin, näin se on. On paljon niitä ihmisiä, jotka tekee samaa tyhmää, että siellä oli siirrossa oli niitä, joilla on diabetesta syö huono. Sitten yksi mies tuli sinne, sillä pitää olla tietty aika, mä olin 5 viikkoa, että löytää oikein lääkintätasoinen muu, niin se sai monua sillä, että seuraavana päivänä pois, sillä oli työhommat niin kiireellistä. Oikeasti? Joo, lääkäri sanoi, että se kirjoitti lapu ja lähti pois. Joo, okei. Okay. Kyllä, mutta se on... Aika vaarallista. On tosiaankin se, mutta... Onhan se totta, että se olisi voinut mennä. Onko jokaisen kisan mahdollista saada huippukunto esimerkiksi persesäikeillä kondis, kun nykyään Suomessa harva on todella kovassa kunnossa lavalla? Onko kysymys kuuluu, että voiko sen saada kaikki vai onko siinäkin jotain? Persessä ei ole vähän semmoinen geneettinen juttu sekin, että kelle se tulee niin vähän helpommin kuin toisille. En mulla kattaa koskaan säikeillä oikein persi, niin kuin olla joku kolemoni, että saa niin ihan sieltä alhaalta asti. Kyllä, mutta silloin pitää tuntea oma roppa silleen, että eihän, joskus on huonommassa kunnossa, niin kuin eihän, esimerkiksi otetaan Cutlerin, niin eihän se aina ollut yhtä hyvä olympiassa, mutta se on silti voittanut. Et, ja niin kuin Bill Heath, niin joskus joku ei vaan toimi sillä hetkellä. Että ei se aina, niin kuin, aina mene niin kuin Tromsössä, sanotaanko näin, vaikka tekisit asiat samalla tavalla, niin roppa on, ei vaan silloin toimi samalla tavalla. Että ei se helppoa ole ajoittaa se kunto aina. Mutta siinä tullaan just siihen, että sun pitää olla 2 viikkoa ennen kunnossa. Eli sulla pitää olla tarpeeksi niin hyvä se perustietti. Niin sit sulla on niin enempi pelivaraa siinä, kun se, että pitää vielä polttaa rasvaa viikkoa ennen, niin se on aina riski sitten, koska roppa niin laitetaan tankkaa, jos se on liian loppu, niin se ei mene oikeaan paikkaan, se neste menee ihan miten sattuu. Että... Tuossa kysyi jo ovella, että haluatko sä mitään juotavaa? Ei tarvi. Ei mitään. Vettä tarvi. No mä kysyn sun niin. Paremmat puolet. Joo. Vielä kun Marko käy potkunyrkkeille, en käy, mutta mun on tarkoitus, että alkaa harrastelemaan vähän kamppailuhommia, mutta ei kilpailu mennessä, koska mun on aina semmoisessa paikassa, että en saa harrastaa se kilpailuhommaa.
Marko, mistä huomaa helpoiten feikki nattuun, eli roinaa, joka väittää olevansa nattuun? Kyllä se on niin paineista ja varsinkin olkapäät on semmoiset, mutta ei sitä voi sanoa, että se on niin varmaa, mutta kyllä se monilla, niin kuin, mulla ainakin itsellä olkapäät lähtee ensimmäisenä sillä, kun mä lopetan kuorittelu. Mielipide nokkosta. Mä en ole hirveästi juo, enkä varsinkaan juo hapollisia juomia, koska hiilihappo tekee huonoa elimistä, hapottaa elimistä. Mielipide Puki Mustanen. Hauska mies. Kova tuo kaksi. Onko oikeasti niin paljon katsojia? Tuo kaksi. Mistä se näkee? Hirveä määrä. Kiitos kaikille, jotka katsoo. Mitä sanoisit nyt 15V Marko Savolaiselle? Ala pelaa jalkapalloa. Mä olisin ollut ihan hyvä. Varmaan jalkapallossakin. Että sillä olisi voinut tehdä kenties rahaa ja pysyä terveenä. Kiitos. Olipa hieno seikkari. Mistä tätä näkyy? Tuosta. Missä se kamera on? Tuolla. Jos yksi reeni päivässä, reenaisitko aamupäivällä vai illalla? Kyllä mä oon enemmän iltaihmisiä tai iltapäivättä. Kyllä mulla aamureenit on vähän huono ja hankalia. Silloin kun mä reenasin kovaa, niin mun rytmi oli semmoinen, että mä heräsin söin aamia, se meni takas nukkumaan, sitten heräsin ja söin ja sitten lähdin siitä reenaamaan tunnin päästä, parin tunnin päästä. Onko Vipart kuningasliike olkapäiden kasvatuksessa? Kyllä se on hyvä liike. Toki tarvii punneruksia ja punneruksia tehdään, mutta Viparit on ehdottomasti täällä on mukana. Minkälaisia treenejä vielä nykyään? Onko enää hirveitä volyymipumppeja? Ei mulla mitään volyymipumppeja hirveästi ollut, mutta ei. Mä teen tällä hetkellä 8 sarjaa isolle lihaksille ja 6 pienille. Super, selkä on kurko. Kiitos. Teen makea uusi video J.P. Pulkisen kanssa. J.P. on kyllä fiksu kaveri. Sen kanssa vuosissa, kun pääsee taas vauhtiin, alkaa ottaa näitä vanhempia miehiä mukaan. Simo. Makee, muistako pohkeet? Muistan Simon pohkeet. Se on pikajuoksija Simo, ihan järkyttävät pohkeensa. Voisi joskus Simon kanssa ottaa pikajuoksun matka. Lebronin aikana otti jo jonkun huippuun pikajuoksen kanssa ja lähti aika hätäiseen kyllä Lebroninkin. Katos, mikä mä löysin sieltä kaapista. Mä just mainostin tässä äsken. Ei ollut, ei ollut kilpailevan firman tuote. ei ollut. Olen siis käyttänyt sole-tuotteita siis. Joo, mä joskus sulle niitä antaa. Joo, ja mä oon sitten saanut lisää niitä sitten. Lisäarvit sen verran, että joku kysyy, että tuleeko liikaa jotakin sitä, että mä taisin vastata jossakin siihenkin, että kannattaa perehtyä niihin tutkimuksiin paljon, kun ne on käytetty, esimerkiksi niin siturimalattia petala, niin että se on järkevää, että se toimisi. Ottakaa niistä selvää, että niitä pitää kuitenkin suht paljon olla, että lisää nyt jotakin saa hyötyä niistä. Oli aika moni vääntäminen. Mä sain ihan hyvin tehtaalta. Tehtaalta tuotekehittäjä, se on vähän semmoinen fani mulle. Se on hyvä tyyppi. Niin mä aina tinkasin. Meillä kovat tinkaukset. Saatiin aika paljon niin kuin, tuotteita kohti niin kuin, euroja pois. Varmaan olisi vitosin kalliimpia kaikki tuotteet. Okei. Okay. Mitä mä sain sieltä. Se käytti itse, että se on niin hyviä tuotteita hänet tavoin, että se alkoi itse käyttää kanssa sitä mun tuotteita, kun se teki ne. Sekoitteli siis siellä. Mielipide, anteeksi, mitä vinkkejä antaisit Junnelle, joka tavoittelee pärjäävänsä kehorakennuksessa? Mitä vinkkejä? Tuo mun vastasi jossakin. Sä vastasitko tässä vai jossakin? Ei tässä vai jossakin. Mitä vinkkejä kehorakennuksessa? Kilpakehorakennus varmaan, vain klassikki. Reena liikaa. Se olisi palautuminen kuitenkin kaiken ajan, että se on heti tämmöinen yleispätevä. Ja sitten jos haluaa niin mennä tuonne käyttämään jotakin noita juttuja, niin verikokkeet on tosi tärkeitä. Ja yksi tärkeä on kolesterolin seuraaminen, että se on niin kuin, mitä moni ei ajattele. Suba, kiitos paljon lahjoituksesta. Marko Savolainen, Bodybuilding Motivation näkymän taustalle. Paskimpanakin päivänä jaksaa lähteä salliin tämän katsottua. Kiitos. Näitä on hauis. Eikä mä mittaa. Kiipeen tosta yli. Saanko mä mittaa sun hauikseen? En mä tiedä sitä, ei se varmaan 50. Missä se on se? Tossa se on. No niin. Nyt tulee täältä tää legendaarinen mittausoperaatio. Tää on paha. Mä en muista, kenellä on tähän mennessä ollut iso hauis. Ei mulla ole enää. Mulla varmaan jotain kuin 40 senttiä. Ops. Saat sä sen? Joo.
se on. 46. 46 ilman pumppia tälleen päivän jälkeen. 46. 10 senttiä lähtenä yli. En ole muuten mitään herran aikaa. Tämä on se revennykkäsi. Vähän pahemmin revennyt. Joo, se on. Se meni itse asiassa boksatessa, se ei mennyt punttireen se tuo. Ei löi alakoukkoa se räpsähti ja toinen meni kuin kaveri blokkasi tuohon. Näytäpä, voisitko näyttää noita, onko tässä niinku dialyysin? Joo, mihin näkyy? Tossa. No tossa. Elikkä jos mä nousen vähän. Niin eli moni ihmettelee näitä pahkuroita ja näitä. Niin se dialyysi, tässä on, mä en tiedä, onko kokeillut joskus Se kuuluu, siellä on, mä tunnen semmoisen verenkohinan. Niin, se on tämmöinen pitää tehdä, että se pystyy antaa sitä dialyysihoitoa. Eli pannaan neula tohon ja sitten mulla oli tossa ja tossa. Se kierrettää sitten se dialyysikoneen sen filterin kautta, kierrettää niin kuin veren ja puhistaa. Se on mulle jostain syystä jätettiin tuohon, että se voisi poistettua. Tuossa näkyy jälki, missä se on tehty. Joo. Niin, ne johtuu ihan siitä. Mulla on 42, kato joku Simo ottaa kiinni, mutta se olisi se vielä tiukassa kunnossa. Sustanon deko. Se on illuusio tätä kehonrakennus. Eikö siellä ole sellainen hyrrä? Joo, se on vähän niin kuin, mä en tiedä, onko se niin laskimen valtimo yhdistetty, tai se kiertää vähän niin väärään suuntaan, jos siinä on veri. Se silleen, vähän niin kuin hyrrä voi sanoa, että se silleen, tuntuu sellainen tärinänä. Mutta oli jännä tosiaan, että tuli yhtäkkiä taas noita niin kuin niitä juttuja tuli sieltä. Että, niin mä unohdetut niin, massamonsterit ja hauvikset. Joo, käytkö vielä salilla monta kertaa viikossa, jos käyt? Neljästi. Ei, nyt käy joka toinen päivä. Noin neljä kertaa tulee viikko. Nyt mä oon koittanut liittää vähän kamppailuhommia sun muita. Ja haluaisin oppia tai uskaltaa tehdä takapelin voltin vielä. Mä oon joskus tehnyt niitä kaiken näköisiä juttuja. Mä otan sen videoista, kun mä en uskallan tehdä sen. Mikä sai sut aloittamaan sen oliko se vapaaottelua vai nyrkkeilyä? Potkunyrkkeilyä. Mikä oli siihen motivaattori? Se, varmaan se, kun junnuna, se on englanniksi tämä ensimmäinen rakkaus, niin kun urheilussa on kamppailuhommat. Taekwondoa harrastin. Paini oli ensin, paini ensin ja sitten oli taekwondo. Ja aina niinku potkunyrkkeä katsottiin pilvalla se on tai jenkkiä, siitä ei Suomessa vielä silloin ollut. En mä tiedä, se on niinku tosi mukava homma. Joku kysyi mielipidettä Hansista. Fellistä? Niin. Mielipide. Iso, mukava mies, tosi mukava. Hänet haluaisin vielä vieraksi. Mä välittömästi pidin, että hän on hirveän semmoinen sympaattinen ja semmoinen kohtelias ja herrasmies ja sitten aivan järtävässä kunnossa itekin, vieläkin. Joo, itsekin haluaisi kuulla, että niitä tuloksia ja muutakin. Pitäisikö meidän jotenkin masinoida se vieraksi? Ja se oli ihan hyvä idea. Joku heitti semmoisen pienen paneelin, että olisi ihan mukava, että siinä olisi niinku monta ihmistä eri mielipiteitä niin, heittää niin. Vähän. No sä voit järjestää sen, mä en kuulu sinne. Sullahan on ihan mielettömän hyviä ne sun haastattelut, mitä sä teit silloin. Sehän on aivan, kattokaapa Marko Savalaisen, mikä kanava sitten onkaan, missä mä en, missään no, ne löytyy varmasti. Niin sä oot haastatellut sellaisia henkilöitä ja kasvoja, joita kukaan ei ole sitä ennen eikä sen koomia. Joku se oli tarkoitus, että ottaa vähän niin kuin Marko on tehnyt tätä haastatteluhommaa vähän isommin kuin minä. Joo, niin kuin vanhempia niitä ihmisiä. Sitten varsinkin Rännälä Jari oli mulla tosi tärkeä niin saa. Se on niin fiksu kaveri oikeasti tuo Rännälä Jari, että tietää sitä kulumista ja kaikista ihan hirveästi. Että se, jos jokainen pääsee sen reeneen, niin on ihan sairas ukko vetämään reeneen, kiduttaa oikein. No, me katsottiin se Allan Jokiselle vedetty prässisarja, niin se oli kyllä se 7 minuutin pudotussarja. Joo, semmoista se oli. Niin kuin, se tuntui, että se ei lopu ikinä. Sitten lopussa lähti tunto sille, että se oli ihan sama mitä teki. Ei en tuntenut enää mitään. Kuinka pahat olivat nämä lihaskivut? Domsit. Eli esimerkiksi jalat. Se oli, menikö ne enää jossain vaiheessa kipeäksi? Se oli just jännä. Mä muistan,
sitä puhuttiin kerran mun reenikaverin kanssa, että mitähän sä pitäisi oikeasti tehdä, että teki kauhean pudotussarja johonkin prässiin, hakkiin, ojennukseen, sitten vielä kyykkäs jollain 2-4, mitäs mitissä, ihan selkäsuorana as the grass, niin kuin, ja sekään ei niin kuin painanutkaan enää mitään, ja niin kuin, mitään, tuntui vaan, että niin kuin jalat, rikot oli aina vaan tiukemmat joka reenissä, kun veti. Mutta ei niin kuin kipuja ollenkaan. Silloin varmaan kaikki on jotenkin niin optimaalista tai jotakin niin kuin siinä tilassa on. Että niin kuin, ei tullut kipiäksi. Oli tietenkin semmoinen vähän niin kuin väsyneet ja välillä ne pii vähän vähempi kipiä, mutta ei semmoista niin kuin tällä hetkellä niin kuin hapottaa ja polttaa, kun ei pitkäaikaan tehdä, niin sattuu niin pirusti. Se vaan niin kuin, se oli ihmeellistä aikaa. Se, silloin jotenkin kaikki on kohdalla. Bodaus on varmasti antanut sulle paljon ja myös ottanut. Mitkä ovat parhaita asioita, joita Bodaus on sulle antanut? No kyllä se varmaan, että mä en anna periksi niin oikeastaan. Se on jo niin hyvässä ja pahassa. Ja mä oon hirveä itsepäin. Jos mä päätän jotakin, niin se asia on niin. En mä tiedä, onko se keurakin syytä vai haittaa mitään. Mitä se olisi muuta? Kyllä mä aina ajattelin, että siinä kun pärjää, niin pärjää missä vaan, että se vaati henkisesti niin paljon. Että mä vaikein niin kuin silleen jotenkin kovempaa hommaa omalle kohdalle. Kamppailut on vähän eri lailla, että siinä on erilainen pelko tavallaan, kun sä niin kuin ottaa vaikka matsia, että siinä sinun sattuu, jos olet huono. Lavalla ei satu, että sä vaan häviät. Mutta se on vähän erilainen pelejä, kun ihminen on vastassa. Että se on myös semmoinen kova paikka. Semmoinen jännitys. Itsellä se, joka reeni oli semmoinen. Pelkästään painaa, niin pirustis. Että se oli henkisesti, se oli tosi tosi raskasta hommaa. Mitä se olisi sitten antanut? Jotakin, niin kuin, jotakin en mä osaa tuohon oikein vastata. Mielipide Utti Hietalasta, eli Hulkista. Utti on hyvä tyyppi. Se on ollut monesti vielä. On, se on niin. Totta, kun se alkaa puhumaan, niin siitä ei tule loppu. Mutta se puhuu asiaa. Se on kävelevä tieto. On, se internetti. Tietää. Niin kuin, ja Uttihan, jos vähän kehutaan hänen hyvässä ja pahassa sitä tietotaitoutta, niin Uttihan siis ei vaan lue semmoisia valmiiksi pureskeltuja artikkeleita, vaan se lukee niitä helvetin tutkimusraportteja, niitä 60-sivuisia raportteja, missä on kemiallisia kaavoja. Että se todellakin jalostaa niistä raporteista jotakin omaa. Ja Utti sanoi näin, että hän haluaa kokeilla itsellään kaikki kyllä, mahdolliset keinot. Sama itse on, sillehän mä löysin itselle kaikki nuo. Kun paran kehitys tulee silloin, kun nämä löydät itselle toimivat systeemit. Että jos sä meet aina niin jonkun valmentajan mukaan, niin sä et koskaan voi saavuttaa sitä omaa täyttä huippua. Niin kyllä se on vaan löydettävä jossain vaiheessa itselle se oma juttu. Sitten mullakin lähti vähän alamäki, sitten tuli loukkaantumista, mä joutuin vaihtamaan reenisysteemiä, ottaa vähän volyymiä ja tämmöistä, ei voinut käyttää isoja painoja, niin kyllä se tavallaan se, niin kuin, sä et enää luottanut siihen tekemiseen. Vaikka jälkeenpäin katsot kyvyjä, niin sä olit hyvä, mutta sä ajattelit, että sä et ole niin hyvä kuin sä voisit olla. Ja aina kun tulee joku pienikään epävarmuustekijä noihin hommiin, niin silloin se ei toimi se homma. Uskotko, nyt jos kuitenkin otetaan Utti esille, niin uskotko, että siitä liigasta tiedosta on haittaa? Eli olisiko Utti voinut kehittyä enemmän tai vähemmän tekemällä asioita vähän vähemmällä faktatiedolla ja vaan keskittymällä treenaamiseen? Onko hän tehnyt juuri niin kuin on pitänytkin ja hänellä on se kunto, mitä on voitu saavuttaa siitä, siitä koropasta? Mä joskus tuohon niin kuin, joku, en mä tiedä, oliko se väittely vai joku meidän, mikähän meillä on joskus ollut vuosia sitten ollut jotakin tähän liittyvää. Mä jotakin heitin siihen, että mä en muista, tekikö se aina samanlain kaikki asiat jotenkin. Niin se liika tekeminen, siitä oli jotakin. Ja se teki niin hirveästi kaikki, että kokeilet ja reenaat vaan kerran viikkoon lihaksen vaikka. Kun joku väite, että sitä pitää niin pitää se joku anabolinen tilas, että se ei pysy, jos et reenaa lihasta viikkoa ja bla bla bla. Että reenaa nelijakoisella systeemillä, kato mitä tapahtuu, kun oot hakannut 6 kertaa viikkoa. Niin kuin, ja oot ihan loppu ja sitten on aina vähän niin kuin, ja siitäkin kertoi sitten, että näin, että hän ei pysty sanomaan ei. Valmennettavalle pystyt sanomaan nämä virheet, mutta itselle sä et voi sanoa. Siinä pitäisi joku olla, joka sanoisi sitten. Että, ehkä olisi voinut kokeilla vähän muuttaa juttuja. Uttihan kokeilee kaiken muun paitsi roinan. Niin, siinä on hänellä järkähtämätön tämä. Mutta tietotaito on ihan kaamea.
No mitäs sitten, miltä Utti näyttäisi, jos hän käyttäisi dopingia? Ja yksi posekin sillä on muuten väärin tehty. Mikä pose sillä on väärin tehty? Joku pose, mikä mun mielestä voisi tehdä paremmin. Varmaan joku rintasivu. Ei, kyllä rinta on aika hyvä sivu. Niin, ei se ei ole huono. Ehkä se on joku tuplat edestä. Silloin jalat liian leveillä ainakin omaan silmään, että jotenkin se näyttää. Joku vaan. En muista. Jos käyn läpi, niin en muista. Mutta olisiko hän... tästä niin kuin natumaksimista, roinamaksimista, kun puhutaan, niin miten sä itse niin kuin näkisit tämmöisen, joka... Uti esimerkiksi malliltaan ja kaikeltaan. Ei varmaan parhaat lähtökohdat ole kinskoilta joka paikassa. Mutta kyllähän se on hyvät massat, se on niin pitkä vielä. Et kyllähän on hyvät massat tehnyt siihen, mutta on kyllä lihasmalli kaikissa lihaksissa, niin miltä se näyttää? Vaikea sanoa, kuin hyvä sitä tuolta. Joitakinhan, tuo kotipojan Pekka aikanaan otin sen meidän talliin ja se lähetti mulle silloin, kun se natuna kisas. Niin se oli heti, niin kun näki ne kuvat. Wow. Teikö pyöreät kaikki nämä niin kuin viimeisen päälle niin kuin semmoista pulleja näköistä lihasta silloin. Mutta Pekka saisi vähän niin kuin kehittyä enemmän. Mutta kun se vaihtoi väärään lisäarvoinen merkki. Eikä. Ihan hyvä se on. Mutta Pekka vähän potkua siihen touhuun. Se on hyvä. Nämä on tosia kuolemattomia lauseita, mitä sun suosta tulee. Utilla on kova selkä, on. Oliko koskaan reenannut niin liikaa, että on tullut, että on voinut kävellä kuukausiin? Ei ole tullut, en ole vetänyt. Mä oon aina panostanut siihen palautumiseen, että se on se 3 lepopäivää viikkoa. Mielipide Suomen kehorakennuksen tulevaisuudesta, siitä vähän puhuttiinkin. Joo, kyllä se mielenkiintoinen katsoa, mihin pääsi lähtee. Mutta siellä nyt on moni... Niin kuin mä en tiedä, miten se oli Kemppainen, tosi kova itse asiassa. Mahtava. Harmittaa, ihan että oli kysyi sponssia multa ja mä viivyttelin sen kanssa asiaa, ja sitten meni PP-sopille tai johonkin. Jo. Kaikki mahdollinen, Ollissa on niin kuin kaikki potentiaali kyllä niin kuin malli, mutta Olli, mä katsoin, oliko viime karsina, niin vattakontrolli, jossa vielä näissä kaikissa poseissa vattapaketti, niin se oli vähän siljan näköinen, kun se ei jännittänyt vattaa. Okay. Ihan tuosta pienet jutut poseeraukseen, mutta siis niinku olkapäät hirveän kokoiset ja niinku kapia vyötäröjä, selkä ihan mahdoton. Jalkoihin vähän massaa Ollille, no kova paketti tulossa sieltä. Mitä mieltä Mark Ovaskalin fysiikasta? Mitä Ovaskalin kuuluu? Mä en nähdä herran aikaa. No itse asiassa mä en tiedä muuta, mutta hän on tulossa vieraaksi tänne 21. päivä, niin mä kyselen vähän. Joo, mutta... mä vähän seurannut se muutenkin, mutta se ei ole mitään kuullut siitä. No se piti sometauon, mutta nyt hän on tullut takaisin. Okei. Että varmaan tässä someähky iskee niin, joo. kaikkiin. Mikä sä Marko sinut takaisin ihmisten ilmoilla? Mistähän se lähti? En minä edes tiedä. Mä aloin reenaamaan vähän tihjempään ja jotakin sanottavaa kenties taas ja laitettavaa. Ei tuossa hirveästi ole mitään järkevää laitettavaa, niin silloin kannattaa olla laittamatta mitään. Onko treen anapoliisin yleisesti? No... Kyllähän se vähän, jos näin voisi sanoa, että onhan se tehokasta. Mutta itse en ole pystynyt oikein käyttämään. Mulle tuli tosi huono olo aina siitä, että vetää aerobisen kunnon ihan nolla. Tai jotenkin tuli niinku hengästyttää ja kauhea, kun pistää, niin tulee se keuhkoembolia, vaan mikä tuntuu, että kuolema tulee. Ja kaikki, siinä on paljon huonoja juttuja siinä. Tosi tehokastahan se on, mutta, mutta kaikkea sivupaskaa tulee siinä mukaan. Kiitos 2 eurosta. Mitä mieltä Kempeleen saleista? Hyvä. Siellä on salit. Kempele muutenkin. Se on kohta kaupunki. Ei se ole enää edes kunta. Mä lukkiosta. Ja mä en osallistua Kempeleen. Pitää joku maamerkki rakentaa. Niin mä teen jonkun ison zetaa. Siellä on kaikki zetaa, tiedätkö? Zeppeliin. Nyt siellä on tuollaisen zittari. Siellä on zimmari, tsemppi. Supermassa. Supermassa zetalla. Uusi tuleminen. Joo. Tulee YouTubeen myöhemmin, kyllä joo. Mielipide Eddie Hall 5. Mä katsoin eilen itse asiassa Eddie Hallin 5. Vahva. Hirveetä. Mä voin kuvitella sen paineen, mikä siinä ihmisessä on sillä hetkellä. Epäinhimillisen vahva kaveri. On. Rikkonut ennätyksiä. On, että vaarallista hommaa. Ne ei ole kovin terveen näköisiä, sanotaanko suoraan, jos ei ole podharikka. Mitä mieltä Kille tulee pärjäämään New Yorkissa?
Vaikea sanoa, vähän riippuu aina tasosta, ketä siellä on kisaamassa. Ei se helppoa varsinkin aikaa kisaa mennä. Pitäisi olla semmoinen oikein, että pistää silmään, niin oikein niin kuin kaikki... Pitää aina muistaa kuitenkin, siellä on aina niin kuin täydellisiä ihmisiä vastassa välillä. Että siellä on nilikat on tämmöiset ja on kaikki ja kirjeja ja niin se, sinne hukkuu aika äkkiä. Sitten se on mitään heikkoutta. Kyllä sitten toivotatkille pärjää tosi hyvin. Mites Marko Valmennus ilman kisatavoitetta? Ah, joo, se siinä se luki. Ei, kyllä. Ei kaikki tarvitse kisoihin mene. Totta kai, jos haluaa laihuttaa massaa tai mitään, aina voi neuvotella asioista. Silloin pitää olla tosi sitoutunut, kun mun kanssa tekee, että mä en niin kuin, jaksa yhtään sitä, että niin kuin, ei tehdä asioita. Sitten kummankin niin kuin, heitetään aikaa hukkaan. Niin kuin. Ei hommat toimi. Ai Eddie Hall lopetti uraansa. Okay. Aha, tämä on uutinen. Mikähän siinä oli sitten syynä? Se kyllä puhuttiin, että kun sen elopaino on niin korkea, mä katson sitä, niin se sydän ei se jaksa, kestä sitä. Ei se kestä pakko, se on niin jossain vaiheessa. Se sanoo se itsekin, joo. Että se ei voi olla näin kovin kauan. Ei, että se niin on tehnyt omat juttus, on nyt varmaan kannattaisi. Niin onko koskaan tullut tilanne, että olet unohtanut mennä dialyysiin? Ja voi tosi huonosti. Mulla oli kotona dialyysikone. Mä kävin vuoden Oaksissa, sitten mulla oli vuoden kotona. Silloin pystyi vähän säätämään sitä. Mm. En mä, haluatko niin, tuohon vastata tuohon kysymykseen punaisella? Lue se ensin. Lääkkeitä mulla menee vaikka mitä. Mulla menee siirtolääkkeitä. Verenpainelääkkeitä 3 ja mitä kaikkea. Nepido menee... onko se 8 viikon välein? Siis niin kuin hormoneista korvaushoito. Ei muuta, että kyllä niin kuin, ei, miksi käyttää, jos ei ole mitään tavoitteita sen kummemmin. Itse asiassa mä taisi olla joku, mä mietin munuaisessa, kun Jenkeissähän meni paljon munuaisia, meni niin kuin tosi monelta. Princeltä meni, Flex Feederiltä meni, olisiko joku 4-5, mä en tiedä oliko sitä tutkittukin jopa, niin pelkästään niin iso lihasmassa oli yksi semmoinen, mikä rasitti sitä. Niin, kun ne ei oikein löytänyt niin syytä yhteyttä siihen, niin se oli niin kuin, semmoisen tulokseen tuntui jotenkin, että pelkästään se on niin yksi semmoinen tekijä. En tiedä mitä kautta ja miten, mutta toisilla kestää, toisilla ei. Ainoa mies, joka on mua vettänytkin. Joo. Mä tykkään taas Benedict Magnussonissa. Se on niinku... Benedict Magnussonissa. Se on hurja. Se on jännä, kun se on niin semmoinen lempeä näköinen kaveri. Joo. Sit, kun se menee ihan ranssiin, satana. Puhuu haltia, ketä ne tanne. Joo. Se aina tönäsee sitä vähän. Joo. Sit, kun se, tai se tekee semmoisen, siinä on se jännä, niin, se sitten, pieni semmoinen, ja sit se lähtee. Joo. Et se on mä oon nähnyt sen. Se oli semmoisessa samassa kiinalaisessa, kun se oli Suomessa kauhean kokoon. Aivan hirveä. Mitä? Varmaan myytti, paitsi jos kysyi Joe Roganilta. Mikä on? Että onko pilvi, niin nopeuttaako se lihaspalautumista, pilven polttaminen? Se laskee testotasoja ainakin mun mielestä. Ja. Nyt lopetti suurin piirtein 50% pilven poltteista. Testot laskee. Sitten on näin. Joo. Ällipoin. Ei... palautumista, en mä tiedä. Kyllä varmaan rentouttaa. Niin, sitä kautta sitten. Niin, tuossa yksi tutkimus on vissiin tehty, niin kuin, ei viiti puhua sellaista aineesta, mutta siis joka vähän auttaa, mutta ihmiset alkaa, että ihmiset sitten vetämään kaiken. Mitä meitä, Marko, olet näistä nuorista keurakentaista, jotka aloittaa todella nuorena sen homman, oletko niiden kannalla vai vastaan? Varmaan puhutaan doopaamista, vaan mitä luulet? No luulen kyllä. Joo. Pitäisikö mistä jo mennä vaihtoon? Niin, Filli. No ei voi mitään. Että se oli kyllä se vatta, oli kyllä olikin huonossa kontrollissa, mutta kyllä se kuka muu niistä olisi voinut olla, jos ei rämyistä olisi. Rämy ei ollut, niin se oli vähän neste jalosta varsinkin. Kuka muu? Ei sillä oikein olisi ollut niin muuta. Sieltä on paljon. Mä en tiedä, mitä ne tapahtunut, niin kuin Dennis Wolfille näiden. Onko ne lopettu? No eiköhän niin jokaisella ole joku sisäilinongelma ollut, niin. Mutta sitten on jotkut niistä meinaa vielä palata. Okay, mun mielestä Dennis on vielä kunnossa, semihyvässä kunnossa. Joo. Jotenkin oli vähän vaisu tuo olympia, kun mä katsoin sitä. Jotenkin vähän... Jonkinnäköistä
uusiutumista tässä niin, on tapahtumassa kyllä. Tässä bodyskenessä. Musta tuntuu, että some on tuonut esiin niin paljon tätä negatiivista huomiota, joo. Että sitten alkaa monella vähän, vähän... Siis mä tykkään tästä tumma kaveri, tuo John Rodeni. Joo. Siinä on niin kuin tyylikäs paketti. Minä olit mielestäsi parhaimmassa kunnossa? Kyllä se... Siis puhutaan kisaa, niin kyllä se 97 oli paras kunto, mutta siis silloin 21-vuotiaana mä olin niin kuin tasapainoisemmissa kunnossa. Tossa mä olin, katsotaan yksi kuva, katsotaan taaksepäin yksi. Tossa mä olin kovassa kunnossa, 125 kiloa. Joo, tämä. Joo, mä olin World Gamesin se tähti. Toi on kyllä teessä. Mahtava kuva. Joo. Miten se onkin noin? Katsotaan toi. Toi video tästä. Tän sä oot kattonut monella videolla varmaan. Se yksi on hyvä, näyttää sikahtiukalta. Mä en tiedä mikä video se oli se. Tää poseeraus tehtiin tää oli varmaan puoli tuntia ennen tehty tää ohjelma. Mulla oli tuonne 2,5 mankka, missä pysty CD. Nauhoitin se siinä hotellihuoneessa ihan paniikissa. Tuo käsi ei ole niin hyvä tää oikeus. Antsa harmittaa se yksi kohta, missä mä pyörsä lähti hivaan. Mä keksin siihen mitään. Sähän idiotti. Tämä. Tässä ei ole mitään järkeä. Sen mä tiedän, että selkä on kovaa, niin sitä oli ihan mukava kohdata. Sen leveyttäjä, mutta sillä syvyyttäjä paksut siihen. Varsinkin tässä tää. Tää on se kuuluisa pose. Tää on se. Eipä sulla tossa keskivartalossa oo mitään, mikä vois pistää silmään. Joo, mahtava toi anatominen. Mä en hirveästi nähnyt sua seisomassa anatomisessa. Ei, se on heikko, pose. Se on mun hae heikko. Okei, heikko. Joo. Mä oon kapiat hartiat. Mä... Kyllä se silti näytti hyvältä. Tossa näyttää tota... Anteeksi, mennä taaksepäin. Mikä se, näistä? Tuo, oliko tuossa videota? Tämä. Niin, onko se video? Tää on Best Buys of all time. Onko se videota? En tiedä, katsotaan. Hypätään tois mainos pois. Tuleeko se siellä lopussa? Ei, tässä on koko video. Tässä on vaan kuvia vissiin. Katsotaan. Tämä on vertailu ainakin tässä. Tuo dillette on jäätävän kokonaan. Oh. Se oli hirveä toi jäätävä. Se ei ole vähän pieni. Joo, se puhuu edelleen. Mä oon katsonut, no joo, kela vaan. Mä otan sen ääntä. Katsokaa hänen hauiksiaan. They had some of the biggest arms, so just compare his bicep peaks to theirs. I mean, they look absolutely incredible. I want to give a shout out to Freebird here, who's the guy who turned me off to Marcus Evelyn, and I had never heard of him up until that point. Tää video, tässä näyttää paljon reilua. Miten noin kuiva kunto? Let's take a screenshot here of that front double bicep, which is absolutely just awe-inspiring. I mean, look at the proportion of the size of his biceps next to his physique. I mean, compared to his small waist, his chest, his lats, his biceps are just overwhelmingly dominant. Whether or not they're loaded with synthol, whether or not they're loaded with oil, they are still some of the most impressive biceps I have ever seen, and I have never heard of this guy up until a couple days ago. So that's why I wanted to bring this guy to your attention, because I've been following bodybuilding for a very long time, and I've never heard of this guy myself. So I'm assuming a lot of you guys have never heard of him either. Bill Heath oli kommentoinut tätä videota joskus. In terms of size, density, the size of the peaks,
the proportion to his other body parts. He's not that big of a guy, but his arms are the size of a, you know, a Marcus Rule or a Big Rami. He's got arms, you know, way out of his weight class. And this guy was no slacker on conditioning either. He had amazing conditioning. The rest of his body was pretty good. He had an amazing back double bicep. And this guy just kind of fell off the map. I believe he had some kind of kidney issue. Kidney failure, maybe. He had a kidney transplant. I believe this guy belonged in my last video about bodybuilders who kind of wasted their kidney. Hieno katsoa noita videoita samaan aikaan, kun tässä pidetään striimiä, niin enpä tiedä, onko kukaan muu katsonut sun kanssa livenä sun omia videoita. Ei, tuleeko koskaan katsottua koskaan omia videoita vai koetat sä skippaa ne? Ei, joskus tuo vapaa. Itse asiassa kun mä kisan jälkeen, mä en yhtään pystynyt haluta, kuin hyvä sitä olisi tuolla popeloksi. Sitten kun mä katsoin niin ekan kertaa niin näin, niin perkele oli jo semmoinen kunnossa. Sille ei tajunnut tällä tavalla kuitenkaan silleen. Silleen ymmärrät, millä se näyttää muiden rinnalla, kun en koskaan niin nähnyt muuta kuin kuvissa näitä hukkoja. Mikä olisi ollut semmoinen lihasryhmä, mikä olisi halunnut olla parempi? Pohkeet, totta kai. Pohkeet ja rinta täyvempi. Semmoinen niin kuin, mulla on vähän semmoinen flat tuo rinta ollut aina. Että vaikka ollut vahva punnertaja, mulla on, vaikka se on jännä, että mulla on rinta ja niin ojentaa, että vähän niin heikko. Hei, ei niin hyvä kuitenkaan. Se on ollut vahva punnertaja, että mä en tiedä, mistä se tulee sitten se. Tietenkin reijät olisi voinut olla pyöriä, koska kaikki voinut olla paremmin. Mutta oliko se oli vyötärö ja kapia, niin se niinku vähän pelasti sitä kapia, hartialinja ja sun muuta. Pienentääkö Roina kullia? No ei pienennä. Ei kiveksiä, mutta ei kullia. Mutta hyvä, että tämä tuli nyt selväksi. Mm. Mutta se ei myöskään kasvata sitä. Ei. Mutta aikanaan nyt tulee tarina. Muista, mitä sä sanot siis nyt. Yksi mun kaveri tiesi, se oli yliopistossa opiskelija, niin sanoi, että tietyssä iässä, jos nuorena käyttää HCG:tä, niin se jotenkin ne, ei mene, jotkut jutut ei kiinteydy, niin sit se voisi olla pitäen. En tiedä, missä on iässä ja miten, mutta tämmöinen, se on vissiin totta. Mä en, se tietysti luki tutkimuksia ja kaikkia. Kuis erektio. Tässäkin on varmaan keittiöstä. Se vähän riippuu päivästä. Aika huonohan se. Miten saat olkapäät kasvamaan? Sanoit niin, että olen heikko lihassa. Joo, se oli, ei oikeastaan. Varsinkin taka-olkapäät on ollut tosi vaikea. Se on mulla huono mallinen kaikin puolin. Ei ole semmoinen, niin kuin jollakin se sojottaa se. Vaikka ei mitään tekisikään. Mä aina niin kuin tehnyt ensimmäisenä liikkeenä taka-olkapäät olkapääreinissä ja viimeisenä liikkeenä. Ei oikeastaan sen kummempaa. En ole reenannut niitä. Joskus on koittanut 2 kertaa viikkoa tehdä taka-olkapäitä ja sivu-olkapäitä. Niin kuin vipareilla. Mutta se on ollut vaikea mulle. Paikallisia noita perustavaraa pistänyt annen reeniä. Se vähän niin kuin, mun mielestä se kuitenkin toimii silleenkin. Mitä kautta sun saa yhteyttä valmennuksen merkeissä? Facebookin kautta varmaan. Facebookin mulla itse asiassa hakkeroitiin se mun, mikä mulla on ollut käytössä iät ja ajat. Sitä me ei saatu ikinä toimia. Mainostoimistakin yritti sitä yhden jutun kautta, niin se oli joku ottanut ja Facebookin kautta. Se pitää mä päivitän nyt. Niitäkin olisi siinä 2 tai 3 vai jotakin ihmissivusta. Vieläkö on tarkoitus ottaa nyt Miken kanssa treeni? Joo, eilen soiteltiin Miken kanssa. Mulla ei käy, mä en. Mulla on tulehtunut tuo käsi, meidän piti tehdä jotain, mutta on täältä aika ollut kipiä. Mä joutuin tänään taas tekemään ylimääräistä kaikkea, kun kuvattiin. Niin te olette kuvannut? Ei vaan, se oli se niin, oli se toinen, mutta mä ajattelin, että jos Mikelle vaan käy, niin keskusteltaisiin ja käytäisiin vaikka ne kysymykset loppuun, mitä jäi ottaa, mutta puolet niistä on kuitenkin käymättä. Katsotaan, okay, mikä on mieltä siitä asiasta, ja huomenna pitäisi lähteä kotiin päinkin jossakin vaiheessa. Jossakin vaiheessa. Mitä kautta se yhteyttä, niin tuo oli tuo Facebook, mutta lähinnä nyt varmaan. Käyttäkö Marko nikotiinia ja kofeiinia? En käytä mitään tuommoisia. Ei kahvia eikä mitään muuta, en sähkötupakkaa enkä tupakkaa. Miten monta taka- ja sivuolkaliikettä teet aina? 2 taka-olkapääliikettä ja sivuolathan tulee tietenkin normaali vipareissa, mutta nehän tulee punneruksessa ja sitten leveillä tuota, kun pystysuotoa tekee. Joo, joo.
tuossa vielä jatkona, että mitä, minkälaista treeniä teit natuna? Kerkesitkö koittamaan monenlaisia treenityylejä? Kyllä, mä treenasin 2 vuotta ennen kuin mä aloin kuudittaa. Ensimmäinen anavarikuuri oli. Se oli se nelijakoinen, Mike Christian jostakin vanhasta porauslehdestä otin. Nelijakoisella mä silloinkin mä sain ihan hyvää tulosta aikaiseksi. Joo, joo. Miten paljon tuli lihasmassaa painossa silloin natuvuosina 2 vuodessa? Tähän mä olin tosi hoikkakin, kun mä muistan, mä olen joskus paininut alle 28 kilosissa ja mä vielä yläasteella olin alle 46 kiloa. Okay. En mä osaa sanoa, mitä muista painoa, en muista yhtään. Onko mitään kuvia olemassa, kun sä olit 2 vuotta käynyt ennen kuin sä kuurittelit? Ja lapsille. Silloin kun niin, että olit sä silloin. On taikunto, on mulla semmoisia. Posekuviakin. Mulla on niinku, mä oon tuollaisessa pakaatissa, joku tuplakuva. Onko sulla missään, se on olemassa jossain? Jossain, mä en tiedä. Vitsi, mä en tiedä. Onkohan mä koskaan nettiin tätä laittanut. Että sä olisit 17-18-vuotias silloin, 16-17-vuotias. Joo, yläasteella. Joo. Me harrastettiin paljon, kaverilla oli omakotitalo ja meillä oli säkit ja me siellä potkittiin. Ja kyllä se on ihan silleen tiivissä kunnossa petskana, kun harrasti. Aina tykännyt urheilla. Niin. Mulla on semmoisia pullistelukuvia ihan sieltä ajalta, kun mä harrastin taekwondoa. Joo. Mä harrastin punttia aina. Oli punttireeni ja sitten meni taekwondoreeni ja tuli jatkaa punttireeniä. Oli Franco Colombo, kehonrakentaja voittaa kirja. Hullu. Joka päivä läpi sen melkein koko kirjaa. Hullu tahti. Joo. Ja sitten kun sä kuurittelit ensimmäisen kerran, niin miten paljon painoa tuli lisää ja voimaa silloin? Mä oikein totakaan muista, mutta sen mä muistan, että anavari nappeja muista joka kerran. Mä olin hirveän vastaan, kun kaveri ensin sanoi, että olis mä, että en tosiaankaan ala. Ja sitten mä ostin ja paniikissa taas söin niitä aminohappeja jos aikana. Katoin peiliin, että mitä tapahtuu, kuoleeko tää. Sitten se sanoi taas pistettäviä, että en mä alkaa pistemaala. No kohta sitten ostin pistettä. En osaa, että ei ole oikein muistikuvaa, että mitään. Sen mä muistan, kun mä 19-20 niin voimatasoja mä niin tykkäsin kokeilla. Mun piti 200 punnertaa muistakseni penkistä. Mä olisin 5 lätkää jostain. Siis se oli hienon näköinen, niin 5-20. Niin. Piti niinku ykköstä koittaa, niin tuli kevyet ykköstä kakkosen teisillä. Oli vähän niin, wow. No entäs, miten paljon lihasmassaa tuli maksimillaan vuodessa, enimmillään? 1,5 vuoteen 10 kiloa. Okei. Niin kuin silleen, jos laskee sen, mä kahdesti sen teen tavallaan. Elikkä se ei ole ihan vertailukelpoinen se eka kisavuosi, koska mä vähän ylitiettäisin silloin. Mutta esimerkiksi 93, mä painan 97 silloin syksyllä kisoissa. Ja sitten keväällä niin mä painoin aika hyvässä kunnossa 115-117. Ja se arvioitu oli niinku kisapaino, mitä se sanoi se ammattilainen, 107 olisi ollut niinku se. Joo. Niin se oli niinku joskus puoli vuotta siitä. Mä en usko niihin kilovuodessa juttuihin, jos asiat tehdään oikein. Vähän sijasta mietipä itse. Kuka ammattilainen olisi tehnyt noin isot massat, ne on 100 vuoteen sanonut. Se tulisi vain kilolihasta vuodessa. Toki se käy aina vaikeammaksi joka vuosi, kun tulee isommaksi, mutta silloin pitää ymmärtää vähentää reeniäkin, koska nää saat aina vaan enempi tehoja irti reenistä. Niin sun ei tarvitse tehdä niin paljon sitä reeniä. Että se kaikki ylimääräinen kulutus on, niin silloin pitää niin alkaa eliminoimaan pois. Löytyy netistä ainakin se taekwondo-kuva. Okei, okay, joo. Ah, saa okay. Linkkaa sen siihen, jos haluaa. Joo, jos vaan löytyy. Tässä alkoi olla aika paljon asiaa. Mä en tiedä, pitikö teidän mennä jo aikaisin nukkumaan, vai haluatko vielä? Yleensä mä menen jo 8, niin kyllä. Niin kuin mä kuulin tuossa, että alkaa. Ei, kyllä tässä vois jossakin vaiheessa vähän vastailla enemmän näihin kysymyksiin sun kanssa, jos ne liikkuu etelään. Joo, jos laittakaa vielä kysymyksiä, niin voidaan vastailla niin. Niin, vastaillaan vielä. Tuossa on itse asiassa vielä, sanoit, että ammattikehorakentajaksi ei välttämättä kannata ryhtyä. Joo. Mites esimerkiksi classic physique tai men's physique, onko noin enää suht terveellistä? Kyllä mä uskon, että niin kuin ainakin Suomessa niin kuin sille järkevällä tasolla. Mutta on paljon lääkkeitä, jotka ei näy testeissä. Se aina pitää muistaa sekin. Kuinka tärkeä kehorakennuksessa on liikkuvuus ja notkeus? Mä en tiedä, mulla se jäi sieltä kamppailun ajalta, että mä oon ollut aina notkia. Niin kuin. Onhan se, ettei loukkaantumisia tule. Ja sen takia, niin kuin Rännällä Jarki sanoi siinä videolla, miksei. Kun katsotte Kolemonin reeniä, se tekee puolta väliä liikettä suurimman osan. Kun lihas on vahvimmillaan silloin, kun se on puolessa välissä.
Mutta sitten jos tulee jossakin normaali elämässä, tulee semmoinen äkkinäinen koko liike, niin se saattaa siinä revetä, jos se lihas on tottunut semmoiseen. En mä tiedä, onko sillä mitään merkitystä, jos haluaa isoksi, niin yleensä ne tekee, niin kun, ne katsoo, että on vajaa liike. Mutta ei se ei ole niin vajaa tavallaan, vaan se on koko ajan lihaksella se ja vahvalla alueella. Nyt vanhemmalla iällä onko suuresta massasta ollut haittaa? Hengästyykö helposti? Ei mulla ollut isoja massoja. Nyt oli itse 104 oli tasa-aamulla paino. Viitattikohan tässä sitten entisiin isoihin massoihin? Kyllähän sitä hengestä, kun kengät pani kiinni silloin, kun oli 140 painoa. Mutta sitten taas niinku se jännä, että reeni, sä pystyt tekemään kuinka kovia pudossarja. Se kunto oli hyvä. Niin. Kauppakassa aivan. Niin se on ihan totta. Mikähän siinä muuten on? Joo, se on vaan mihin se on tottu. Käsi on näin kännykällä, niin sulla puuttuu, mutta salilla voi tehdä niin, kyllä. Niin sillä, kuin se on just näin. Sitä moni sitten, että miksi sä tee sitä ja tätä. Ei pysty. Sitä on aika heikko monissa semmoisessa normaali asiassa. Oikein raksalla joutuisi kantaa tai lankkua, eli joo, mitään maailmaa. Joo, eli se iso lihasmassa ei niin kuin ole toiminnallista lihasta ei, voimaa. Ei, nimenomaan. Ei. Et siellä semmoiset lahjakkaverit kantaa hatana tiiltä ja kaikkea niin päivän pitkin. Miten suuri osa omista yrityksistä manni, se ei ole manninen enää, että se on, mikähän se on nimeltään nykyään. Siitä olikin puhetta tuossa. Joo. Tässä miettää tuosta, että kun tosi monet natut ja tiedemeet vanno 1-2 joko sen nimeen, oletko valmentanut natuja ja huomannut, että kyllä se moni, kun mä, no joo, siis natujahan on kaikki tytöt ollut, ketä mun silleen niin kuin valmentanut, että kyllähän me vetää ihan normaali 4-5 jakoisella, 1-2 jakoinen, en ole koskaan niin kuin osannut käyttää noita, enkä suosinut. Kenties olisi pitänyt kokeilla jossakin vaiheessa jollakin. Ihan on mennyt perushommalla. HC:kin koko kuurin aikana. Jotkut käyttää, itse en käyttänyt sitä. Enkä ole käyttänyt koskaan mitään palauttavaa HC:tä ja klomea niin kuurin jälkeen. Kaikki on loppunut seinään aina. En tiedä kuinka paljon sitä jeesi. Kyllähän niin raskaushoito, kun niitä käytetään, niin kyllä ne on tehokkaita. Niin kuin siitä tietysti tottuu ainakin, että niin aika nopeasti kisaa aika isoja muutoksia. Ikimuistoisimmat kisat, no se on varmaan no ei, se ei ole 97. Ei se ei ole 97. Se on 93, okay. Nuorten kisa. Okei. Okay. Se oli mä hävisin Pirisen Antille silloin edellisenä vuonna ja mä tein ihan sikana töitä sitten. Muutin kaikki, alkoin syömään ja tekemään. Ja tein tosi kovan kehityksen siihenkin. Siitä alle 80 sinne raskaaseen sarjaan. Niin mä muistan se Oulussa oli kisat silloin ja keurakennuksessa, niin moni tietää, niin aina kun pääsit ekan vertailuun, niin tiedät, että sä oot hyvä. Meni ekan vertailu ohi. Toinen, kolmas, neljäs. Tiedätkö se tunne, että ei vittu. Mä näin oikeasti huono. Sitten mun sisko oli nähnyt tuomariten pisteet, sanoi, että sä oot ihan ylivoimainen, että niin kuin, ne ei vertailu sua siksi. Niin iso kivitippu sydämeltä, että ei ikäpäivänä. Joo, jo. Et se on, ja silloin oli kaikki niinku tutut siellä ja kotikaupunki. Ja kyllä se on niinku, se on ollut. Mä oon miettinyt ammattilaishommakin, että mä en ehkä kuitenkaan siitä halunnut tarpeeksi. Mä muistan 93 SM, kun mä oon valmistautunut. Mä visualisoin sitä, kun mä voitan sen ja miten mä oon niinku paljon. Mä en voinut hävitä sitä kisaa. Mä olin niinku käynyt sen läpi ja kaikki nämä, niin se tuntui, että mä en olisi voinut edes hävitä, mutta sitä ei tullut koskaan ammattilaisena. Jotenkin ehkä mä vierastin kuitenkin kilpailla jossain muualla kuin Suomessa tai jotakin. Jotain siinä oli semmoista, että mä en omaksunut sitä. Mä en halunnut ehkä tarpeeksi olla maailman paras kuitenkaan sitten. Niin kuin mä haluaisin olla Suomen paras. Se sama drive jotenkin. Mulla on semmoinen tunne jäänyt vähän siitä hommasta. Ja sitten tietenkin poltiitteni loppuun, olisi pitänyt välillä, kun lupasin ihmistä kisaa ja sitten vähän yritti väkisin kisata, olisi pitänyt vaan niin lyö stoppia, antaa vaikka vuosi olla ja sitten jatkaa uudelleen. Monta virheitä, mitä mä nyt näen niin jälkeenpäin, miten mä tein väärin silloin. Marko, mitä meitä vanhemmissa oli sinun kehorakennusurasta? No, ei ennen siitä tykännyt, mutta mä oon vähän ollut semmoinen, että ei auta, jos jotakin mä teen. Niin se on. Minä olen tullut Kuopioon reenaamaan sun isillä. Mä oon vähän huono liikkumaan mihinkään. Katsotaan, jos sinne päin tulee yksittää. Mä oon semmoinen kotihiiri, että mä tykkään vaan olla kotona. Nyt mä oon innostunut pleikkarin pelaamista, tiedätkö?
No. Pelaatko näin pleikkari? Ei, me pelaan vaan tässä PC:llä. Mitäs peliä sä pelaat? NHL:ää. Mä olen saatana huono siinä. Nyt mä voitin Ruotsiin. Mä pelaan varmaan 500 peliä, että mä aina häviin. Nyt mä voitin 3-1. Mä olen jotenkin siihen, että, niin kuin, että pitäisi Mikeä haastaa. Mikehän on varmaan tosi huono siinä NHL:ää. se suuttuu, kun se häviää sun. Mutta mä olen oikeasti tosi huono siinä. Mä painan kaikkia nappeja koko ajan. Mä yrittänyt vähän opetella. Nice NR. Onko iho kestänyt kasvua? Eli siis, niin kuin, että se laajenee se lihas? Ja... On siis repeämiä, niin varmaan näkyy vieläkin joissakin paikoissa. Tuossa näkyy. Joo, joo. Ja niin kuin, mä aina ootin, tiedätkö. Jossain vaiheessa niitä alkoi tulla niin kuin joka reenissä enämpi. Kasvu niin nopea tavalla. Mutta sitä oli aina niin kuin, tyytyväinen, kun oli, jos rinta oli revennyt ja selkä oli joka paikassa. Sitä oli vaan tyytyväinen siihen. Sitten kertoo, että sä oot joo, tuli niin kuin turpoa. Joo, kyllä se... Kyllä raskausarpia on joka paikassa oikeastaan. Nyt on toki vaaleita, niin kuin ne on tuossa näkyy. Jarppa Donet tässä yksi seuraaja kysyy, miksi aloitit aikoinaan käyttämään sterkkaa? Se oli idea. Se oli ihan tuo, niin kuin halusin menestyä tuossa hommassa. Niin kuin, itsellä se ei ole koskaan ollut semmoinen niin kuin ekopuusti, että mä haluaisin jossakin yökerrossa juosta ja, tai jossakin rannalla. Toki ihan silloin penskalla väännettiin visteriä kotona äkkiä, mentiin tuonne rannalle, mutta se oli ihan tämä urheilun takia. Että olisi niin kuin parempi. Ja siitä se silloin lähti. Halusi kehittyä. Nyt kun Marko tiedät riskit paremmin, lähtisitkö silti uudestaan kelkkaan mukaan? Koska niin kuin mä vastasin tänään taas, niin mä vastasin tuohon, että en. Jos mä olisin saavuttanut mitä mä halusin, niin se olisi ollut sen arvosta, mutta nytkö ei, niin ei tosi. Okay. Se on vaikka sanoa, että ei ollut sen arvosta. Mutta peiliin voi aina katsoa sitten, mikä meni pieleen. NR paras peli, hyvä aina. Hei, miten mä pääsen NRin pelaa sitä liveä? Nettiyhteys peleisteissä, niin ja sitten... Se pitää maksaa joku juttu. Mä en tiedä, joku osaa vastata. Mä yritin kerran, mutta joku ilmaisi, että ei kukka tullut pelaamaan. Nyt on joku haastamaan heti. Niin. Mitä olisit halunnut saavuttaa? Mulla ei sen kummempaa, niin kuin, siis mulla... Sellainen unelma oli, että mä pääsisin kisan kautta olympiaan, koska se olisi tarkoittanut sitä, että mulla pitäisi olla 3 joukossa jossakin kisassa, tai Night Champions tai Arnold Sevier joukossa. Niin mulla olisi tavallaan, mulla olisi joku pokaali, koska urheilijallehan se, niin kuin, ne selkään taputa, se on ihan sama mitä joku sanoo, että sä oot ollut hyvä, sä oot ollut, mutta se ei tunnu, ei se merkitä sulle hirveästi mitään, kun sulla ei ole sitä todistaa, että sä oot ollut hyvä. Jos mulla olisi Mr. Olympia, Sandow patsas, niin mä tietäisin, että se todistaa, että mä oon hyvä. Mutta ei mulla ole sitä. Mitä mieltä sä oot kilpailijoista tai kerrankintoista, jotka vuodesta toiseen kilpailee, mutta ei koskaan sijoitu? On se harrastuksena raskasta, että miksi tehdä sitä sitten. Koska se vaatii kuitenkin niiltäkin sitä panosta niin rahallisesti kuin terveellisestikin. Se tuntuu vähän oudolta lajilta, että miksi ei tee jotakin muuta. 60€ vuodessa maksaa se PS Plus ja sitten sen avulla sä pääset pelaamaan liveä. Ai, ei tuo paha. Voi jopa meikäläisen PlayStation Storesta. Työkkärillä ostaa. No jos sulla on PayPal, niin mä donateaan sulle. Mä lahjoitan sulle sen 60€, niin sä pääset pelaa NR-liveä. Laitat vaan mulle viestiä, niin mä laitan sen sulle. Ilman muuta. Niin, Sanotaan, että se tulee neiltä katsojilta sitten. Katsojien kautta mulle ja sitten mun kautta sinulle. Okay. Laitan vaan viestiä, niin mä laitan sen. Sain autonkin hommattaa. Pösön, pikku pösön. Mulla meni luottotieto, kaikki meni nyt ihan paskaksi. Niin kuin. Se harmittaa yli paljon. Ei tarvitse lahjoittaa enempää, siis meillä on jo se kasassa tuossa noin. Me voidaan lahjoittaa se. Eläkään kyllä. Kyllä se onnistuu, jos haluat päästä pelaamaan. Tämä tekaan, niin paljon tulee kerralta massia kuukaudessa. 600 jotakin euroa. Se on aika vähän. On, auto menee 400. Ja se on pakko olla se auto. No ehkä niin. Mä en tiedä, minkälaiset julkiset teillä on siellä. Eihän siellä pysty elämään. Joo, okay. Pakko olla sitten, kun Sonjan lapsia niin koulusta hakia ja kuskata ja harrastuksia ja muuta, niin kyllä se, ei oikein, kyllä se oli vaikea silloin, kun ei ollut. Ja sitten salille on kuitenkin vähän matkaa. Mä pyörällä veivasin sitä jonkun aikaa. Mutta. Mitäs luottotielle oli käynyt? Jäi laskut maksamatta. Se
se on huono, silloin kun luotettiin, että on ihan laisojat. Ei saa mitään. Tiedän, on kuullut, se on kuullut näitä tarinoita, joo. Tosi. Ja se, sua kohdellaan pankeissa joka paikassa, kun sä oot joku suuninkin rikollinen. Salille jopa niin joutuu ostaa vuoden kortti joihinkin niin etukäteen ja kaikki. Niin kuin. Toki se jollain tavalla ymmärtää, mutta monilla se ei ole mennyt omasta syystä monilla niin luottotiedot. Että on niin ollut vähän jotakin tosi nuoruuden hölmöyksiä tai jotakin. Kyllä, kyllä. Itsellään silleen oma syy ne on, mutta monelle se ei ole oma syy. Oulun paras sali. Kyllä Eerola, tuo Forza Gymi on semmoinen oikea salisali. Suosittelen, tosi mukava tyyppi muutenkin. Ja kova voimannostaja, yksi Euroopan ja maailman vahvimpia ei-varustennostajia. Neljä, mitä se piti maasta, ihan ylimetellä kuitenkin. Meneekö tämä kysymys ja liian yksityis? Niin, retkarditko nyt viime aikoina taas huumeeseen? No ei huumeita nyt hirveästi ollut. Sen kummemmin kuin ennenkään käytössä. Lähinnä se ero oli yksi iso juttu. Ja sitten nuo firma-asiat. Siinä tuli tietyistä syistä tuli vähän tota huono asia. Eikä ollut oikeasti sanottavaakaan mitään järkevää. Minkälaisen ruokavalion noudatat nyt? Pienempien tuloja. Nyt mä pyrin syömään tosi vähän. On tuo munuainen muutenkin, niin ei tätä proteiinia. Mun suositeltu 100 grammaa lääkärit päivässä, potsku. Mulla menee kuin 120 varmaan nyt. Ja olisi parempi, että senkin ottaisi tuota aminohapoista. Ne rasittaa vähemmän munuaista kuin tuo oikea protsku. Tai hänen oikea protsku. Jopa munospotilaille on semmoinen kuin Amines S-tuote apteekissa reseptillä. Se on EAA plus sitten jotakin muuta aminohappoja siinä. Koreilla muistan, kun kävin Markuksella tämmöisen käsin. Joo, Markus tosi lahjakas, eli kauhean käen. Voi entä, että kova penkka. Mikä hänen sukunimensä oli? Markus, mikä se Markus on? Mä nimittäin itse asiassa nimeä nyt miettinyt pitkään, kun mä olen välillä puhunut hänestä. Kävisikö hän kisoissa silloin tässä vähän aikaa sitten? Mä en tiedä. Yhtä oliko se nyt sama henkilö? Mä en ole varma, onko se se. Okay, se no, ei silloin ollut ainakaan kisaa. Okei, okay, no sanoa, että saatan rekottaa. Näytä pala. Mä en tiedä äsken. Samoin sinne, että jos on ongelmia, niin koeta skarppaa. Ainakaan aina koskaan liian myöhäistä lopettaa hälmöille. Onko Oulu mukava kaupunki? On. Siellä ei liikaa mitään. Se on kaikki, mitä tarvii. Mä tykkään ainakin. Mielipiteltä Arturi Kalliosta. No on se hirveä ihminen. Niin kuin hyvässä mielessä. Massamonster. No, massa isoin on, minun mielestä. On se siellä lahjakas. Kaikki edellytykset olisi niin kuin mennä pitkään. Joku ei vaan toimi siinä Arturin kisahommassa tai jossain. Onko sinä koskaan kysynyt sulta niin kuin vinkkejä tai apua tämmöisiä asioita niin kuin näistä meidän kehorakentajista? Ei, älä sano nimiä, mutta siis onko koskaan neuvonut ketään Facebookissa tai tällaista? En ole kisaista oikeastaan joo, koskaan. Okay. Miksiköhän kukaan ei ole kysynyt sun mielipidettä asioihin? Mä ainakin voisin kuvitella, että mitäs mieltä olet tästä, jos tekisin näin. Ja... Joo. Tai ei ole tullut mitään semmoista. Jokainen luottaa siihen omaan tekemiseen. Pitää, että jos aina on tavallaan joku samanlainen virhe, tai siis joku menee pieleen samalla tavalla, niin kannattaa miettiä sitten, että miksi näin käy. Koska jos on lahjaa noin paljon ja panostaa niin paljon, niin kannattaisi potentiaali ottaa irti siitä. Suomalaiset ei kysele. No se on totta. Se on totta. Vielä loppuun asti. Ja... Niin, että se on niin kuin... Silleen kannattaa olla avoin kaikille ja niin kuin miettiä asioita. Ettei vaan tee silleen niin kuin suunapäin. Jukka on Jumalan seurassa, niin se vähän onkin. Samaa mieltä. Samaa mieltä. Miksi nämä muuten alkoit yhtäkkiä bodaamaan niin tosissaan? Minä? Niin, silleen niin kuin... Mistä se... Mä tein yhden kesäksi kuntoon dietin, semmoisen, missä mä halusin kerrankin nähdä, miltä ne vatsat näyttävät. Niin, mä en koskaan tehnyt sitä. Joo. Että mä oon aina ollut vähän semmoisessa keskivartalon paksuskunnossa, vaikka kädet olisikin ollut letkuilla. Ja sitten niin. Niskasen vellu yhden hieronnan, se meni ihan loppuun. Me tehtiin siis leikkikisa
valmistelukin. Joo. Ja tota, me otettiin valokuvat ja muut. Sitten Vellu tota hieronnassa kerran sanoi mulle, kun mä olin vähän se oli siinä, niin sanoi, että oot sä tyhmä, että jos sä oot nyt tähän pisteeseen päässyt, niin ei sun tarvitse tästä jatkaa kuin se 8 viikkoa, 10-12 viikkoa. Niin. Että se saattaa olla, että ensi vuonna sulla on elämä risanen tai talous tai joku muu tai loukkaantuminen. Tee nyt se, kun sulla on aika. Ja itse asiassa se sitten herätti semmoisen ajatuksen kipinä. Ja mä sitten soitin Broidit ja Leskisen Janet ja kaikki läpi. Ja kyselin vielä niin kuin heidän mielipidettä, että onko tässä, koska mä olin itse vähän epäileväinen, että onko mulla se riittävä lihasmassa siis siellä. Ja se lähti siis omasta tahdosta tehdä dietti, mutta sitten vähän suostuttelua. Joo, aivan. Ja joo. Sitten mä 2 päivää sitä pohdin. Miten mietitte, kuinka samanlaisia te olette Mikan kanssa fysiikalta? Musta tuntuu, että mä en tiennyt, että se selkä on niin hyvä mulla, kunnes mä sitten saan kaivettu se ulos. Ja joo. Siihen auttoi muutama ihminen, Mähönen ja itse asiassa Markus Heinänen auttoi vähän. Niin kuin oikeasti muutama tekninen juttu ja sitten mä rupesin harjoittelemaan pienillä painoilla uudestaan. Sitten kun mä sain sen selän aukeamaan, niin sit mä uskoin, että, tai sit mä niinku tajusin, että meillä on aika yllättävänkin samanlainen fysiikka, mutta Mikael on vieläkin melkoinen etumatka jossakin, erityisesti selässä. Joo. Yllätyin, että se näkyy vasta sen dietin loppuvaiheessa, se fysiikan samanlaisuus. Joo, ja se, mikä selässä varsinkin, se pitkään näyttää, että siellä ei oikeastaan mitään. Sitten kun olet oikeasti kuiva. Joo. Niin sitten sit niinku tulee, kun katsot peilistä yhtäkkiä, että mitä heillä, siellä on muhkurilla ja tämmöistä. Mä luulin pitkään, että dietissä mulla olisi niinku rasvaa, mutta se olikin vaan nestettä. Kyllä, niin se on. Joo. Mutta että tota, onhan meillä aavistuksen erilainen fysiikka, kun mä oon vähän pidempi kuin hän. Joo. Ja ehkä potentiaali, jos kasvaa lihasmassa isoksi, mutta hänellä on just täydellinen paketti siihen, mitä on, en voittaisi kyllä Mikaa koskaan lavalla, tai koskaan, en koskaan sen sanoa koskaan. Mutta. Niin aivan. Mutta ei kaikki, riippuu niin päiväkunnosta ja kaikista muustakin. Ehkä se dietti itsellä olisi voinut mennä vähän vielä rajummin, kun mulla alkoi vähän tossu painaa sitten siellä lopussa. Että eka dietti kuitenkin, eka oikea dietti. Se moni sanoi silleen positiivisesti, että vähän kireempi vielä, mutta ei kuitenkaan arvostellut, koska siis tietysti sillä se riitti voitto. Mitä tuntui voittaa? Mä sitten kun mä astuin sinne lavalle, niin siinä vaiheessa mä melkein niin kuin tiesin sen, mutta en näin saa koskaan sanoa, mutta silloin mä olin tosi itsevarma. Että pahin epäilys oli joku 3-4 viikkoa ennen kisoja. Ja sitten mä tein vähän semmoisia omia muutoksia siihen diettiin, että mä vähän lisäsin vauhtia. Okay. Että silloin mä olin vähän silleen, niin kuin, että tästä ei tule mitään. Että se oli se yksi kerta vaan, kun mä epäilin sitä. Joo. Mutta tota, sitten kun mä tein sen oman muutoksen, niin se antoi mielenrauhan. Niin. Vaikka ei olisi välttämättä tarttunutkaan. Joo. Että se pitää saa päähän se. Oli mä sitä kuvailu, että se oli semmoinen, itse asiassa se kisa siellä, niin se oli vaan semmoinen suoritus. Mutta sitten sen jälkeen, se oli Jyväskylän se karsinta, niin sitten illalla, kun mä mussutin herkkuja ja selasin jo 3 asti yöllä sitten niin kuin kuvia ja näitä, niin se oli ehkä hienompi. Siellä se meni vähän ohi. Joo, niin se on. Kyllä. Mutta se on yllättävän, joillakin on hirveä esiintymispelko ja itsellä taas mä sain lisää energiaa siitä astumalla sinne lavalle. Kyllä silloin, kun on kunnossa mennä lavalle, niin kyllä se on. Se on hieno fiilis. Siis ennen kaikkea sä uskot itse, sä itsekin sanot, että sä uskot, että tämän sä voitat. Joo. Niin se ehkä se näkyy sitten. Sähän hymyilet ja oot, kun sä olisit aina ollut siellä. Joo. Itse asiassa mun oli pakko kysyä sitä, että miten susta tuli noin hyvä poseera, että kuinka paljon sä harjoittelit poseerausta, koska mielestäni noin loksahtaa täydellisesti. Kyllä mulla oli sellainen rutiini, että mulla oli 3 vapaapäivää, niin mä lämmittelin poseeraamalla tunne. Pakollisia ja sitten vapaaria vähän. Yleensä pakollisia, aina piten sitä aikaa. Ja sitten venyttelin siihen päälle. Se on semmoinen rutiini. Okay. Ihan niin kuin ympäri vuoden. Myös offikaudella? Joo. Okei. Mä sanoin, mitä hyötyä siitä. Se ei pelkästään, että se tulee parempi poseeraja, mutta se on hermotus paranee lihaksi, että sä oot reenistä ennen kuin irti. Ja sitten se pitää tiivimpänä ropa offillakin. Se aina poseeraksen eläkeen, niin kuivat pikkasen. Se on niinku tiiviimpi, se on vähän paineisempi. Se poseerauskunto, mitä se sitten tarkoittaakaan, niin sehän on. Kyllä. Sähän hikoilet ja oot aivan puuskutat, kun sä aloitat sen poseerauksen, jos et sä ole tehnyt sitä niin kuin sinä, mutta tietin loppuvaiheessa se on jo tosi helppo. On. Ihan niin, mutta sitten taas moni aina jättää, että miten kuuluu se, että jätä mä treenaan sen viimeisellä viikolla, mutta kyllä se on raskasta siinä vaiheessa alkaa miettiä sitä asiaa, kun ei aivot toimi yhtään. Niin. Tunnetko Matias Niemen? Tai tiedätkö hänet kilpailijan? Nyt siis tiedän, mutta en tunne. Okei, sitten ei voi silleen hirveästi mielipidettä kysyä.
Sillä oli hyvä vapaari, semmoinen mulla mä tunnen hyvin ja mun mielestä se oli vähän todella taitava poseeraaja. Joo, se oli niinku reeni. Mä siinä, mahtavaa. Joo, katsoin just pari päivää sitten, että nyt on joku panostanut vähän poseeraukseen. Joo, kyllä se oli. Siitä, sen tiedän, että esiintymisen puolesta ja lihasmassakin on. Hänhän on siis tosi lihavasta kunnosta kaivannut itsensä kertakentäjäksi lyhyessä ajassa. Joo. Se on se hänen saavutus ja kova saavutus olikin. Markuksesta, laita vaan Rottadeen, totta kai voit linkittää. Matiaksella on vaan se napatyrä. Ja se joo, niin oli. Jos se leikä, mulla itsellä aikana oli kanssa. Ai, okei. Okay. Se leikattiin. Se oli silloin ottaa DVD-aikaa. Joo. Tossa oli. Joo. Joo. Hurjat kädet. On, ojen tätä. Mahtava toi. Mä tykkään, kun forkku on paksu. No, tämä on tässä kiva. Tämä ei anna semmoista oikeutta, okay, livenä, kun näet, se on tiivis, semmoinen oikein niin pyöriänne. Joo. Joo. Klikatkaa vaan linkki, niin näette sen kuulun. Vieläkö, voitko vielä Marko näyttää sen dialyysivaurioiden käden? Tai ei se nyt vaurioitunut, mutta siinä on ne, on se, tossa se on. Tossa on tuo, missä on ollut neula. Harmi, kun ette voi kokeilla, mutta siinä hurisee tosi kovaa, tossa, siis aivan selvä hurisee. Tossa on leikkausarpi. Joo. Tosta on vehty auki ja laitettu. Tämmönen. Se on vähän kyllä, se huomaa kävelee teepaita päällä kesäkin, niin ihmiset kävelee näin ohi. Mä en aina kattoo, mutta... Vittu. Tuliko keurakennus aikoina usein tunne, että tässä nyt pilataan oma terveys? Pelottiko usein vai olitko sokea riskeillä? Ei mä sitä, koska ihminen on vähän semmoinen, että ajattelet, että ei omalle kohdettu. Kyllä vähän silleen menee. En tota silleen ajatellut sitä asiaa. Että, niin kuin, ehkä sitten vanhempana sillä kun käymään jossakin vaiheessa mielessä. Että. Mulla on nyt kysymys sulle, tämän, en tiedä osaatko vastata, mutta jos sä saisit jutella vaikka Arnoldin tai Ronnie Colemanin kanssa, mitä sä kysyisit niiltä, heiltä kahdelta tai jommalta kummalta, kumpi on nyt sun idolis tai oot arvostanut? Mä tiedän, mun Ronin kanssa on jutellut. Okei. Okay. Jutellutkin. Tuleeko mieleen jotain semmoista, niin kuin, mitä ne tietää, mitä sä et tiedä tai jotain vastaavaa? Mä paljonkin tietää, mitä mä en tiedä. Mä oikein tiedän. Arnoldilla olisi varmaan paljonkin kysyttävää. Sama juttu. Et hieno, niin kuin, miten päättäväinen kaveri se aina saavuttaa sen, mitä, mihin se asettaa tavoitteen. Eikä se, että miten se saa sen, niin kuin, onko se feikkiä, että se on niin itse varma vai onko se oikeasti niin itse. Mitä se on Pumping Ironissakin esimerkiksi. Totta. Että se on niin tyly tavallaan jopa. No, silloin olisi paljon varmaan hyviä tarinoita Arskalla, että se oli muistakin Konani ollut kysytty sitä, joku tosi iso mokuli ja se oli mennyt sinne myöhässä ja ollut niin, se oli just äijä potkinut sen pihalle sieltä, että mikään on ollut olevassa. Se oli, että ei mitään, hän lähtee vittuun tätä. Se oli kuitenkin sitten soittanut takaisin jossakin vaiheessa. Ei voi kun niin kuin, kuvia kumartele. Sä sait positiiviset palautet tästä. Suuremmoiset terveiset, siinä on Jannu, kenen takia, mitä tuossa lukee? Esiteinistä asti punttia nostanut. Kerran viikossa pystynyt katsoa Markon kulta-aikoja ja ottanut motivaatio tähänkin päivään asti. Kiitos. Ja tässä ihan oikeasti, mä luulen, että todella moni on pitänyt sua semmoisen esikuvana ja jopa treenannut, aloittanut treenaamisen ja niin edespäin. Miltä se tuntuu olla niin kuin idoli jossain pienessä mittakaavassa täällä Suomessa niin monelle kehorakennusuralla, mullekin siis? Vaikea itse ajatella sitä asiaa, sitä on vaan tehnyt. Jotenkin tuntuu, että se on ollut ikuisuudessa mukana, kun niin nuorena kuitenkin tuli tähän touhuun. Että niin kuin, sitä jossakin vaiheessa havahtui siihen, kun tuli porukka juttelemaan, että hei, no treenannut mun isän kanssa joskus sitten, kun tajus, että mitä vittu, kuinka homma. Sitten kun olenko ovella olleet, että suurin piirtein pojan poika joutui vastaan, niin tajus, että se on jonkun aikaa niin tehty tämä homma. Mä en osaa... Hienos pystyy niinku motivoimaan, totta kai se on aina hyvä homma. Hyvä homma. Roni oli hyvä. Roni asenteesta kertoo Colemanin siitä, sitä kysyttää, mikä sitä niinku, että oliko se niin kannattavaa, kun sulla on 8 sandoupatsista, mutta sä oot rullatuolissa. Niin. Sen vastaus siihen. Niin. Muistatko, mitä sä vastasit siihen? En muista. En ole katsomassa. Mikä häntä harmittaa, niin on siinä videolla, kun se kyykkää kakkosen sillä... Oli 3-8. Hän olisi saanut kolmosen. Ai niin, se mä oon kuullut. Niin, se oli siinä ravintolahaastattelussa. Se on ainut, mikä jää niin kuin harmittaa. Joo, se kertoo niin kuin siitä niin kuin jutusta. Ja se on varmasti totta.
että se ajattelee näin. Mielipide LeBronin comeback. Onko se taas tekemässä vai onko se edelleen? Se on se, no se edellinen plus, että nyt se on uudestaan kunnossa. Kyllähän se niinku kuntoon pääsi, mutta ei mahdollisuuksia oikein nykypäivänä ole LeBronillakaan enää. Jossain vaiheessa tulee, se ei LeBronille tuli, mutta Cutlerille tuli se, että jotenkin se ei roppata enää dopea vastaan. Se vaan menee, niinku, se vaan niinku loppuu se juttu. Ja sitten enää motivoida itseänsä siitä jatkamaan, kun sä pidät vaikka välivuoja ja sieltä tulee uutinen. Niin sieltä on vaikea tulla. Se hakee varmaan näkyvyyttä jollekin asialle tai jotakin. Tuskin se niinku tosissaan luulee voittamassa enää olympiaa. Mm, en tiedä. Niin. Silläkin oli niin lähellä ja kaikki mahdollisuudet. Ja aina oli se Yatesi siellä. Mä oon digannut aina LeBronin fysiikasta. On kovan näköinen. Hirveitä poseja. Niin paksu rinta ja valtavat olkapäät. Niin, ja ojentajat ihan kauhean. Niin oli jo. Mutta siellä oli yksi englantilainen perkele, joka sitä aina tuli kunnossa. Tarjan tuli ja vei. No. Onko milloin ollut viimeksi ovella? Siitäkin on varmaan 10 vuotta, kun oli ovella. Se on semmoinen, oikeastaan tykkäsin kovasti työstä. Tuliko kukaan koskaan haastamaan sua? Niin kuin väki, no, tämmöisellä väkivällä tappelulla? Muutaman kerran tuli. Joudutko koskaan tappeluun? Varmaan 10 vuoden aikana olisiko 5 kertaa ollut semmoista tilannetta. Joo. Muutama ovi oli semmoinen paha, että siellä ei kunnioitettu ollenkaan niin ihan sama kuka siinä ovella vaikka. Okay. Kukaan. Kuulin kerrankin vaan, että vitun portsari käytin pää, niin saman tien päähän. Ja sitten niitä oli kymmenkunta kimpussa. Yksi repi hiuksesta ja semmoisia paikkoja. Mutta... Niin tämän takia siis kaikki bodarit on kaljuja, koska ovella pitää, ettei sitä saa yliotettua. Niin, saa pyöräilläkin. Mutta mä olin Kempeleissä, oli pitkää, 8 vuotta taisi olla siellä tosi mukava. Tuntii kaikki asiakkaat ja tosi harvoin tuli mitään sen kummempaa. Joskus joku yritti tuopilla heittää päähän, mutta pitäisi väestämään peikin. Tuossa vielä Toksella parikin kertaa kysynyt, mennyt ohi vähän, että koetko, että vaikka sitä arvokkainta palkintoa ei koskaan tullutkaan, sait silti jotain arvokasta kunnioitusta ja arvostusta. Ja vähän saman tapaan mä kysyin jo tuon kysymyksen. Mm. Että on yllättävän paljon saanut silleen. Siihen näin, kun ei niin kuin, mä en koskaan amatöörinä halunnut edes kilpailla. Mä en halunnut niin kuin mitään maailmanmestaruusjuttuja tai edes yrittää. Se mulla tuli siitä, kun mulla oli maksuarvot niin korkeat ja olisi joutunut nappeja käyttämään. Se oli ihan se ajatus maailma. Että mä en halua käyttää, mä käytän märkiä mieluummin. Mä etin pitkäksi aikaa napin pois kokonaan. Kun mä en pystynyt syömään, mulla tuli mahaa ja kaikki. Mä en voi oikein käyttää muutenkaan niitä. Mistäköhän johtuu, että tosi monella on tämä ärtyneen suolen oireyhtymä? No, en tiedä, se mulla ainakin niinku, jos jotakin venkkuja tai jotakin, niin se oli viikkoja ja ei mennyt mikään ruoka alas saman tien. Jakemus donanit 5 euroa pleikkari plussaan, mikä on olon paras salissa, sait sieltä 5 euroa. No niin, nyt mä oon lähempi. Mutta mä lupasin sen sulle lahjoittaa, niin mä laitan sulle viestiä, miten sä saat sen tuolta. Sä tarvitset semmoisen PayPalin, niin sä voit sitä kautta maksaa sen. Siis tota, Oulun paras sali. Vastasitko sä itse asiassa tuohon? Joo, mä oon siellä Forsikymiin, mä sanoisin. Onko Oulusta? Oo. Mikä on Oulun murre? Puhuppa Oulu oikein niin kuin vientäen. Vaikka väännetäänkö siellä? Mä onko? No on sulla Ossaa. Ossa. Siellä siis kun nää kirjoitat Oulun murre, se on idiotin näköistä. Ne sanat. Ossaa. Liin, siis... Onnikka. Tiedätkö mikä onnikka? En. En jaata. Onnikka, se on onnibus vai? Onnikka. Onko se onnibussista tullut? Tössää. Linja-auto. Onnikka. Onnikka. Mitä auto sanoo? Onnikka. Okay. Oletko sä muuten matkustellut? No sä sanoit, että sä oot kotihiiri, mutta haluaisit sä matkustella vielä? En, mä en ole matkustumista. Okei. Okay. Taimassa oltiin, me voitettiin 4 häät silloin. Ohjelmassa oltiin. Okei. Okay. Vientoni matkalähekortti vuodettiin siitä, me käytiin, oltiin kuukausi Taimaassa. Se oli ihan mukava paikka. Olen mä käynyt Egyptissä ja ikinä en mene enää sinne. Sitten oltu tuolla jossakin muussa muslimi, mikä, miksi näitä sanotaan, mutta mä en tykkää, että niin päällekkäävää porukkaa tässä silleen vähän. Taimaa oli mukava. Olen mä jonkun verran kiertänyt paikkaa, mutta en hirveästi. Mä en ole niin matkustamista, autoseistumista, lentokoneseistumista, kaikkea tämmöisiä kestää pitkään. Mä en tykkää. Millaisia sivareita tuli ammattiporausaikoina? Ulkoisia ei tainnut liiemmin tulla.
Niin, omat estotuotanto oli, se ei ole palautunut ikinä esimerkiksi. Hyvä kolesteroli on alle 1, mikä on huono juttu. En tiedä, onko se tullut siitä, vaan onko mulla, mutta ei mun vanhemmilla ole ihan ok kolesteroli ainakin. No se aika äkkiä tulee pysyviä, mitä mulla jäi. Jotkuhan saa lapsia vaikka kuurit päälläkin, että se on oikein, mutta itsellä niinku... Ne on niitä nyt voisi sanoa. Ootko sä halunnut lapsia joskus? En ole vielä tähän päivään silleen niinku oikein haluamalla halunnut. Mutta... Olisi se siistiä korvaa. Mut se on ihan lapset toisaalta, kun ne on siinä päivänä, niin kyllä se välillä se on ekalokkalainen ja sitten tokalokkalainen. Ihan mukavaa pelaa ääriä. Jos sun lapsi haluaisi isäkseen, niin mitä sä sanoisit? Että nyt mä isä otin ensimmäisen sustakuurin, mitä tapahtuisi siitä? Suuttuisitko vai? Remmiä antaisin. Ihan oikeasti perseelle remmiä antaisin. Kyllä mä ohjaisin sitä ihan johonkin muuhun kuin punttihomma. Vittikö sä laittaa Noosallekin sen uudestaan? Se meni tuonne ylös jo toi. Mikä? Joku kysyi, että vittikö lukee kommentin uudestaan, mutta se meni ohi. No kyllä olisi pelkää kyllä poliisi. Poliisia pitää pelätä. Ei poliisia meidän ystävä. Tietääkö Marko, mitä meillä on? Ölvi. Sonia! Markolla on joku nuori muija, kunno sonni. Onko se siinä, että näkyy mikään nuori on? Toksen Avenger, tervetuloa Subitiimin, kiitos paljon. Kiitos paljon. Takaisin taas pitkästä aikaa. Miksi et suosittelisi omalle lapselle punttihommia? No punttihommia tietenkin, siis, mutta nyt siis, puhuttiin hormoneista. Niin, ei hormoneita, totta kai punttihommaa. Se on lajiko laji hyödyllinen, että se on Minun mielestä se on paras mahdollinen harrastus. Ei tarkoita, että pitäisi, ei saisi harrastaa muita lajeja, mutta että siellä osana sitä. On, ja sehän kuuluu joka laji melkein. Ihan kaikki harrastaa. Niin kuin. Ja sitten nyt on tajuttu jopa vanhemmille, niin kuin, siis vanhuksille, että se lihaskunto on tärkeämpi kuin oikeastaan mikään muu. Että se toimintakyky pysyy yllä. Tämä ukko söisi jukin, jos se halusi. Mä sanoinkin sulle, että mä voin tilata sulle ruokaa, että sä syö mua. Olet selvästi roinaamista vastaan, mutta mitä teet tilanteessa, jossa ei natuna enää kehity? Mitä teet? Mistä tietää, mihin se kehitys loppuu? Mutta sit pitää miettiä tarkkaan, että mikä tavoitteet sulla on siinä asiassa, että haluatko nää saada niinku kilon lisää lihasta, jos on joku tämmönen niinku, tai jotakin, niin ei se ole sen arvosta. Pitää olla isompi merkitys sillä asialla, niinku, mitä järkeä yleensäkin muutenkaan. Ja niin kuin sanottu lajina, niin kuin pitäisi kuitenkin ammattilaista ajatella rahantekohommana. Niin kyllä on vaikea täältä nousta tekemään rahaa. Muuta kuin valmennus niin kuin bisneksellä, mikä niin kuin esimerkiksi Mentola Jarilla on isot systeemit, niin se on aina oikeastaan systeemi, mikä pystyy kehittämään sitten. Nyt se Noosa viesti tuli, että mitä mieltä olette penkkipaidosta? Isä oli kovassa kunnossa 26-vuotiaana, 78 kiloisena 200 penkkiä. Hänen mielestään penkkipaitotulos ei ole aito tulos. Mä oon vähän samaa mieltä kyllä näistä varusten nostoista sinänsä, että... Mitäs on tämmönen penkkipunneruksen penkkipaita, niin saanko mä sillä? Onko se aito tulos? Se on aito tulos, se voi auttaa vähän tätä, mut siis Niin, oot sä koskaan koittanut penkkipaita? En oo, kun mä oon kerran repinyt sitä yhdelle päälle, mutta se on mitään järkeä, kolme ukkoa panin sitä päälle. Ja hirveet mustelmat tulee tänne, on, ja mä oon kerran koittanut. Jos nostaa 300 penkkipailla ja 150 johon penkkipaita. Niin on se kertoo. Mutta sitten kun sä oot tarpeeksi vahva penkkipaita penkkaaja, niin oot sä on, jos ojeta, että vahva tämmöiset, niin se antaa sen, niin kuin, se on joku, jollekin se on niin hirveä etu, ja jotkut ei osaa nostaa tai ei niin kuin fysiikkaa, jos pystyy nostamaan. Mä oon huomannut, mä joskus armeijassa tapasin nuoren kundin, joka penkkipaidalla penkkasi. Ja sitten kun se treenasi ilman penkkipaitaa, niin sen tekniikka oli niin kuin aivan hirveä. Siis niin kuin, koska se oli tottunut nostamaan kynärpäät liveen leveellä. Ja ei ollenkaan tässä tästä, niin, juuri sitä ojentaa tuo sieltä suunnasta, mistä eniten tulee voimaa. Ja sitten alkaa olemaan hurjaa, kun nämä penkkaako ne 500 nykyään. Onko se niin? No yli 400. Niin, ehkä siinä vaiheessa, kun se lähtee linjalta pois se tanko, tai repiää se paita, niin. Nyt mulla on vähän semmoinen provosoiva kysymys, ja tämä kysyn vain ihan vaan sun mielipidettä, että voiko penkata, mitä se Freddi on nyt ottanut testikisoissa?
Nyt voisiko joku laittaa sen Frentti Smulterin penkkituloksen? Mitä se on? Et voiko sen tehdä natuna? Sen tuloksen. Vaikea niinku väittää tois, jos on testattu. 400 kiloa olisi hänen, niin. Hänellä oli paitakin toki kyllä, joo, mutta. Joo, 400 kuitenkin. Alluhan vastasi samantien, että se ei ole mahdollista. Joo. Mutta tota. Minä en voi syyttää, kun on nähnyt sen niin, pistävä niin. Itkeä. Mä en halua, tota, jos on kisossa testattu, niin on sekin jo kova tulos. Niin. Niin. Sinänsä. No se varmaan riittää tähän sitten. Mutta jos missä olisi testattu, niin sitten aina voi epäillä. 285 raakana. Joo, kuitenkin sieltä kaikki pitää nyt pitkät jättää pois napukalla, tosi pääsee lähelle kisojakin. Mutta tämä ei siis, tämä ei ollut mikään sellainen vittuilu. Hän on ihan järkyttävän kova penkkaaja. Mutta että niin kuin, mä en ikinä sorru tähän ei-natu keskusteluun, mutta toi on yksi sellainen kysymys, mikä aina nousee tosi monenkin huulille, että paikallinen se natupenkki voi olla. Mm. Onko sulla mitään mielipidettä siihen? Voiko se olla 300 kiloa? Siis tämä että joku saisi natuna niin, 300 mietin, kiloa. Voiko se olla 300? Voiko se olla niin vahva ihmistä? Mä en usko. Ei, niin vaikea se on. Mun se maaginen 200 on jo niin vaikea saavuttaa, että. Joo, se on totta. Tähän yksi hauska tarina äkkiä. 200 lopata. On kyllä mahdollista. Se on mahdollista. Se on 200, voi olla kyllä mahdollista. Niitä on, jotakin maajusseja, jotka on ikäiset tehnyt käsin töitä, niin ne on vahvoja. Niin tähän loppuun tämmöinen, onko tämä nyt sitten kevennys vaikka, niin voisi aika lopettelemaan. Tota, niin voisi. Hauska, että mulla oli ovella Patelassa töissä ja siinä tuli yksi asiakas. Niin. Sanoi, että tuli puhetta sitten näistä sarjapainoista, että hän pystyy 300 ottaa prässistä. Tosi laaja ja ihan sekaisin. Mä sitten alkoin ajatella, että okei, voin ykkösen niitä laihoja, jotka ottaa. Sitten se alkoi, että hän tekee sarjaa, hän tekee vaikka niin kuin nyt heti, vaikka oliko se kutosen vaan mitä. Sitten mä että ei helvetti, sä tee kyllä. No sitten mä kysyin paremmin, että voinko mä lähteä vähäksi aikaa pois. Otin Saksan saunin tuon aukoseen saliin. Se kaveri liittiin 300 euron veto. Mentiin salille, pantiin 300. Se otti lukot pois ja BUM! Sitten tuli syliin se paino ja mä sain 300 euroa. Näitä haasteita tälle. Haasteja heittäjiä löytyy. Se oli ihan varma, että se tekee sillä tavalla. Tai oliko se jotakin semmoista, niin mä ajattelin, että ei millään. Siinä on easy money. Ei ole mun veli, siinä on Marko Savolainen. Ja voitte, jos ette nyt ole seurannut tätä striimiä, niin katsoa sen jälkilähetyksenä. Tai googlettakaa Marko Savolainen, niin saatte vähän tietoa hänestä. No, varmaan nyt jo tässä vaiheessa. Minä jatkan striimiä tässä vielä hetken aikaa itse, ne jotka haluaa jäädä paikalle. Kiitos niin tosi paljon kaikille. Kiitos Marko sinulle vierailusta. Mahtavaa, että sä tulit paikalle sitten. Joo. Kuitenkin kyllä, sain. Aina kun tota, joku mahdollisuus tulee, että täällä isolla kirkolla kuljettaa, niin jos keksitään jotakin. Olet aina tervetullut kyllä. Eipä siinä. Kapa piti vielä näyttää. Hua. Kiitos teille. Jääkää kanavalle. Sieltä tuli paljon kiitoksia nyt sulle. Kiitos. Ja tota, mä palaan vielä tähän. Mä saattelen heidät ulos ja tota, kiittelen vielä. Niin palataan tässä ihan 10 minuutin sisällä. Suurkiitokset. Kaikkea hyvää jatkoa. Kiitos paljon. Kiitos paljon.